Loistavaa, let's go! Aloitetaan vaan. Samalla tavalla kuin ennenkin. Eli viimeksi. Ei mitään alkupuheita. Muuta kuin että kiitos Henkka. Loistavaa. Pääsit taas tulee. Kiitoksia. Kiva istua saman katon alla. Juuri näin. Kiva nähdä pitkästä aikaa. Meidän piti kesän aikana tallentaa monta kertaa. Kesä on aika haasteellista aikaa. Jotenkin molemmilla vielä perheet ja lapset. Niin tuossa tuli yhtä sun toista, mutta nyt ollaan päädytty. Olisiko nopea yhteenveto sun kesästä? Nopea yhteenveto on se, että mun kesä oli aika pitkälti töitä, maa- ja metsätaloustöitä. Pyrin olemaan lasten kanssa mahdollisimman paljon, otin heitä mukaan tuonne Pyhtäälle. Mutta sanotaan, kesälomaa ei oikein, yksittäisiä kesälomapäiviä oli kyllä tuolla noin, että käytiin vähän Tykkimäillä ja Särkänniemessä sun muuta, mutta ei oikein sellaista pitkäkestoista lomaa ollut itsellä. Mutta tykkäsin hyvin paljon kesästä. Mä pidän lämpimästä säästä ja sitä riitti kyllä. Joo, nyt oli hyvät säät. Me oltiin aika hurjia siskon kanssa, kun tehtiin rankasavottaa just niinä päivinä, kun oli 30 astetta hellettä. Ja se kyseinen lohko, missä oltiin tekemässä sitä, se sijaitsee suon vieressä. Siellä oli niin paljon hyttysiä ja paarmoja, että se oli niinku aivan täysin käsittämätöntä. Joo. Ja sitten kun siellä riuhtoo ja raahaa niitä rankoja ympäri metsää, niin et sä pysty lyömään siinä samalla millään tavalla. Sä sanoit metsää. Simsalabim. Tää on taikaa. Joo. Hyvin ajoitettu. Joo, mutta oli mielenkiintoista. Joo, oli tosi paljon paarmoja tänä kesänä. Joo. Ne ei ole kivoja. Mä oon varmaan täysin immuuni kaikille sellaisille. Ei, ensimmäiset hyttysen pistot, mä en ylipäätänsä muutenkaan ole allerginen niille, mutta niistä tuli ihan pieniä. Mutta mä en edes valehtele, jos mä sanon, että sen yhden niin kuin metsäpäivän aikana aina, kun siellä oli, niin hyttysen pistoi tuli varmaan joku 200-300 paikkaa. Ihan koko ajan. Ihan mahdollista, joo. Mutta mitäs sä olit ilmeisesti hypännyt vähän niin kuin hevosen selkää takaisin, ainakin osittain, keikkailemalla. Niin joo. Mulla on muutamia keikkoja ollut tänä vuonna ja ai että kun on tuntunut kivalta. Se on tietysti, jos se olisi aina niin helppoa, kun se esimerkiksi tuommoisissa isossa festareissa olisi, niin sitten se olisi aina tosi helppoa. Mutta semmoinen perinteinen rundaaminen, niin se ei ole läheskään niin glamoröösiä kuin tuommoinen niin kuin suomalainen kesäfestari parhaimmillaan, niin kuin esimerkiksi toi Helsinki City Festivaali ja Tampere City Festivaali ja Tapiola Festivaali ja tällaiset näin, niin siis kun siellä on niin kuin kaikki kohillaan ja sitten sattuu täydelliset säät, erinomaiset yleisöt, tekniikan tyypit, niin kuin, että pääsee tekemään ammattilaisten kaa. Ja sitten vielä niin kuin, sitä on ehkä itse tullut joskus muutama keikka aikaisemminkin vedettyä, niin sitten vaikka olisi vähän ruosteessa, niin sitten se nopeasti karisee pois ja on niin kuin ihan sika hyvä fiilis oli. Tuliko sieltä nyt sellainen, nyt on niin kuin pontta lisää tätä näin? Joo, siis tarkoitus olisi semmoista, mä oon itselleni asettanut tämmöisen tavoitteen, että semmoinen 10 keikkaa per vuosi voisi olla hyvä tahti. Ei semmoinen, että niin kuin joka viikonloppu pitäisi jonnekin päästä, vaan että semmoisia niin kuin mahdollisimman hyviä keissejä pääsisi tekemään, niin se olisi kivaa. Ja nyt, olisiko tältä vuodelta puuttuu 2, olisiko, niin sitten ollaan tavoitteessa. Ja juuri tuli itse asiassa tarjouspyyntö mailiin 1 ensi vuodelle ja 1 vielä tälle vuodelle, niin näyttää, että suurin piirtein tavoitteeseen päästään. Joo. Ja uutta omaa biisiä tulee. Sehän on pakko laittaa pihalle jossain vaiheessa. Mä oon nyt sitä niin monta vuotta pantanut, mutta että niinku, totta kai suurin osa mun arvostahan on siellä niinku nostalgian puolella, mutta kyllä silti jotain niinku uutta täytyy laittaa, että mielenkiinto säilyy. Joo. Ai vitsi, ihanaa. Ja kesästä vielä nopea. Tehtiin tämmönen pohjoisen rundi. Mulla on sukulaisia tuolla Oulun seutuvilla ja ystäviä tässä niin kuin pitkin poikin Suomea ja tehtiin semmoinen, mentiin ensin ensin oltiin Keuruulla, sitten Ruovedellä, shoutout Jussi ja perheineen, sitten mentiin
Tervolaan, käytiin Haaparannassakin, sitten Oulu, Lumijoki, sitten tultiin vielä niin kuin Härmän kautta ja Power Parkin kautta. Shoutout Power Park, aivan loistava mesta, ja sitten himaa, ja oli siis, mitä me ajettiin joku, oliko se 2000, olisikohan ollut jopa 2600 kilsaa yhteensä, niin kuin tossa, niin kuin, mitä me oltiinko me niin kuin 2,5 viikkoa reissussa suurin piirtein, jotain semmoista. Joo. Oli ihan sikakiva. Ja hyvät säät, paitsi paarmoja oli, niitä oli. Olette sitten ennen tehnyt samantyyppistä? Joo, siis me just katsottiin tämmöinen mun edesmenneen Enon mökki, missä mä oon saanut lapsena viettää paljon aikaa ja kesiä, niin semmoinen mulle tärkeä paikka, niin me ollaan saatu, se on niin pienellä käytöllä mun serkkujen puolesta, niin ollaan saatu siellä käydä sitten, ja niin kuin just luettiin sitä vieraskirjaa, että olisiko 2015 lähtien ollaan käyty siellä. Nyt semmoinen niin kuin 10 vuotta, melkein joka vuosi ollaan päästy käymään siellä muksujen kanssa. Niin ne kyllä tykkää varmasti. Juu, kyllä. Ja se on aika askeettinen paikka, että mun edesmennyt eno Jouko Siira oli tämmöinen luontotutkija, professori, edelläkävijä monessa tekniikan asiassa. Mä ensimmäistä kertaa elämässäni, kun mä näin kännykän, niin se oli hänellä semmoinen raahattava joku kuumalainen kenttä. Joo, siis semmoinen niin kuin ihan mieletön lyijyakku siinä. Ja sitten mä muistan jonain kesänä joskus, kun mä oon ollut pikkupoika ja just siellä mökillä, niin hän kiipesi sinne mökin katolle, että siellä on niin kuin NMT-verkon kuuluvuutta ja puhuu siellä jotain työpuhelua. Joo. Kun hänen työnsä tosiaan, hän tutki sitä Limminganlahden luontoa ja kirjoitti kirjoja siitä ja kaikkea tällaista näin. Näin hänellä kännykän ensimmäistä kertaa. Sitten myös hän oli edelläkävijä näissä aurinkopaneelijutuissa, että hän on jo markka-aikana asennuttanut aurinkopaneelisähkösysteemit sinne ja sinne, että jääkaappi toimii. Ja siinä aikana, kun mä olin pikkupoika, niin eihän siellä mitään jääkaappeja ollut. Että siellä oli niinku kaasuvalot. Joo. Ja ei mitään sähköjä ja tollaisia, niin siellä syötiin niin kuin käytännössä purkkiruokaa ja tällaista, mikä säilyy niin kuin ilman kylmää, mutta nykyään siellä on kunnon paneelijärjestelmät, mitä on sitten niin kuin updateattu vuosien varrella ja kunnon jääkaapit ja tälleen näin. Se on kyllä ihanaa. Mökkielämä on ihanaa. Mökittää tälläkin hetkellä. Joo. Ei vitsi. Mitä mun piti äsken kysyä? Niin, mun piti puhua vielä sun lyyrisistä taidoista. Siitä mun piti sanoa, että mukava, jos tulee uutta matskua, koska mä muistan silloin vuonna 2007, kun korva tarkkana kuuntelin sun levyäs. Ai vitsi, se iski silloin. Siis mielestäni lyyrisesti olet äärimmäisen taitava. Voi kiitoksia. Enkä ole Suomesta oikeastaan edes vastaavanlaista niin kuin tavannut. Siinä on joku, joka iskee niin kuin mun sieluun ja sydämeen. Voi kiitoksia. Se itse asiassa johti tänä kesänä siihen, että mä löysin vähän niin kuin hip-hopin uudestaan. Se on ollut mulla tuolla noin kaukana jossakin. Ja sitten se johti siihen, että me mennään nyt ihan eri asioihin kuin mitä piti mennä. Mutta se johti siihen, että mä seurasin joskus 90 vuotta sitten yhtä jenkkiräppäriä, joka itse asiassa aloitti uransa. Hän oli kirkoissa laulamassa, gospel-ura, ja sitten hän alkoi räppäämään. Niin mä olen koko kesän tykittänyt hänen materiaalia. En tiedä, onko tuttu sellainen kuin Nate Feuerstein, NF. Ei, nyt täytyy sanoa, että en tunne. Mutta täytyy tsekata. Vitsi. Onko meillä sen verran aikaa? Saanko soittaa sulle yhden hänen biisi? Koska soita ihmeessä. Tämä on niin mielenkiintoinen juttu, vaikka tässä mennään ihan eri juttuihin, mutta ei kai se haittaa. Mä kerron sen verran taustaa. Hän tulee äärimmäisen vaikeista olosuhteista. Hänellä on 2 nuorempaa siskoa. Isä ja äiti eros, kun he oli nuoria. Äiti sekaantui huumeisiin. Tuli uusi mies kuvioihin. He jäi siis äitinsä kanssa. Uusi mies alkoi pahoinpitelemään heitä.
jossain vaiheessa biologinen isä haki heidät takaisin. Äiti kuoli jossain vaiheessa overdoseen. Ja tämä kipu ja ahdistus ja niin kuin traumat ja viha ja kaikki, niin ne on niin kuin siivittänyt häntä eteenpäin ensimmäiset 4-5 vuotta hänen tuotannossa. No. Ja sitten sen jälkeen niin hän teki käännöksen. Että hän niin kuin antoi äitillensä kaikki anteeksi ja sitten hän lähtee niin kuin tekemään mustan uran sijaan niin valkoista uraa. Joo. Että siellä tulee se jotenkin aivan äärimmäisen fasinoiva tyyppi. Ja kaikki hänen musiikkivideot, kaikki hänen tuotanto, niin tosi tällaista elokuvamaista. Ja siinä mielessä poikkeava. Hänen tarinan kerronta on täysin erilaista kuin muilla. Että moni vaikka lauluissaan puhuu omista kokemuksista, mutta hän on niin rehellisen rujo siinä kaikessa, että se niinku iskee kotiin. Ja sitten hän on rakentanut täysin oman universumin. Eli jokainen hänen musiikkivideo, jokainen hänen biisinsä nivoutuu. Ne kertoo kaikki niinku hänen elämästä ja ne nivoutuu toisiinsa. Et musiikkivideoissakin saattaa olla referenssejä toisiin lauluihin ja ne niinku videoissa käydään toisissa lauluissa. Ja se on niinku täysin uskomaton taiteilija. Ja mun on ihan pakko. Täytyy tsekata. Mun on ihan pakko. Se joudut varmaan tästä leikata sen, että ei tule copyright strikea. Mä en ymmärrä sitä. Minkä takia se systeemi on tehty tälleen? Se on ihan järjetön. Sehän olisi vain ja ainoastaan niin kuin hyvä esimerkiksi tälle artistille nyt, että tässä jaksossa niin kuin kuultaisi se joku biisi. Se pitäisi tehdä se systeemi silleen, että sit vaikka niin kuin se sekuntimäärä, mitä sitä musaa tulee, niin se sitten niin kuin suhteessa siihen niin kuin mainostuloihin sit menisi sinne, kyllä, kenelle se kuuluu. Mutta sun ei tarvitsisi pyytää lupaa. Joo. Eikä kliarata mitään tämmöistä, että voinko soittaa jaksossani nyt sun biisiä pätkän. Koska se on mahdollista. Se siis luvan saa ja se on niinku ihan mahdollista, mutta se on niin jäykkä systeemi, että sitten kanavan pitää niinku ottaa ison riskin soittamalla toisten musaa. Joo, ja siis nykyään on paljon pelkästään tällaisia niinku reactions-kanavia, missä niinku reagoidaan materiaaliin, niin mä uskon, että se on aika tuskaa heille nimenomaan, että he joutuu varmaan selvittelemään hyvin paljon. Jenkeissä se, jos sä jotenkin laitat sen silleen niinku, silloin on se fair use pykälä. Että periaatteessa voit niinku mitä vaan laittaa, mutta sit sun pitää jotenkin laittaa se silleen, että se ei ole sen alkuperäisen toisintoa, vaan että sit se jotenkin niinku poikkeaa siitä, että siitä syntyy uusi teos, kun sä reagoit siihen. Joo. Niin sit että se alkuperäinen juttu pitää olla jossain niinku pienessä ruudussa jossain, niin. tai jotain tällaista. Ja sitten, että kuinka niinku joku YouTuben algoritmi tarraa siihen ja näin. Mut joo. Tämä biisi on tullut noin 3-4 vuotta sitten. Tässä hän jättää taakseensa tai taistelee itsensä kanssa, sen pimeän puolen kanssa. Ja on niin kuin pyrkimässä löytää sitä valkoista polkua. Wow. Jokainen hänen video on siis taideteos. Joo. Mä olin silleen, että wow. Että nyt on todella niinku sinemaattista ja siis ihan tajuttoman hieno video. Joo. Ja siis äärimmäisen taitava tyyppi, teknisesti hyvä kirjoittaa. Ja tosi semmoista, että vaikka hän puhuu omista fiiliksistään, niin se on jotenkin teknisesti, kyllä mun täytyy sanoa, että tykkäsin. Kyllä, tosi makeat. Joo, ja joku tossa on just sama kuin sen takia mä pohjustin tuolla sun jutulla, että joku sun asioissa iskee syvälle, niin sama joku hänen asioissa ne menee niinku suoraan. Mulla on esimerkiksi tuossa lopussa, niin vaikka mä näen, että on varmaan 1 000 000 kertaa, mulla on aina niinku karvat pystyssä. Joo, siinä oli pari semmoista kohtaa. Se kun se tippui sieltä, se tumma versio itsestään tönäs sen ja sitten se kaatui ja sitten se tippui siitä niinku sen beachin maan ja
lattian lävitse. Ja se oli makea. Hän tippui siinä itse asiassa ensimmäiseen studioalbumiinsa, jonka nimi on Mansion. Okay. Ja se Mansion se on niin kuin hänen päänsä, eli siellä on tunteita joka huoneessa ja niin poispäin, että hän joutui takaisin sinne, että älä lähde karkuun vaan. Hän on hyvin erilainen. Oli komeata. Erilainen tyyppi. Komeata kuvaa ja hyvältä soundas. Kuumeneekohan toi jollain tavalla? Mikä siinä on, kun se mun mielestä aika tietyin väliajoin se iskee ton signaalin poistosta. Ihmeellinen juttu. Ja sä just salettiin, että siellä ei ole mitään näytösäästäjää tai mitään päällä. Mutta kai se niinku pitäisi näkyä tossakin sitten. Kato, kun tää pysyy. Niin jos se peilaa sitä. Joo, se on sitten joku. Joku oma juttu. Joo, kaapelivaihtoa. Huhhuh. Kyllä. Mihin sit? Viime kerralla, kun juteltiin, niin siellähän oli asiaa jos ja vaikka mistä, mutta sitten meillä oli, jos se podcast olisi jatkunut vielä 3 tuntia, niin meillä oli yksi seuraavista aiheista, oli muun muassa kaukokatsominen. Kyllä. Ja hyvin mielenkiintoinen juttu. Me ajateltiin, että jos sitä tänään vähän purettaisiin tuossa noin. Nythän on pakko sanoa, että mähän olen Suomessa tällainen kaukokatsomisekspertti, koska mullahan on tällä hetkellä ihan koulutus tähän näin, joka siis kulkee vähän tälleen uudelleen brändättynä tietoisuusmatriisinavigointina. Hienon nimen olet kehittänyt tällä. No kun mun mielestä se on jotenkin, no ehkä se ei ole niin kuvaava kuin kaukokatsominen, mutta sitten taas kaukokatsomisessa se on jotenkin, se on aika suppea. Et jos tätä koko ilmiö halutaan ymmärtää jollain tavalla, niin mun mielestä sitten täytyy puhua tietoisuudesta ja jonkinnäköisestä informaatioverkosta. Niin tietoisuusmatriisi kuulosti niin kuin loistavalta. Joo, ja mä henkilökohtaisesti nimenomaan niin kuin haluaisin ymmärtää tätä asiaa. Ja niin kuin monessa muussakin asiassa, niin mä oon vähän niin kuin aidalla. Silleen, että kuten edellisessäkin jaksossa pohjustin muistaakseni, ja usein samalla asialla pohjustin, että pikkupojasta asti mä oon lukenut niin mielenkiintoisia skifikirjoja, että mikään ei pelota sillä lailla. Mikään ajatus ei suoranaisesti tunnu semmoiselta mahdottomuudelta. Mutta et mun oma maailmankuva ei niinku, se ei tarvii sitä ikään kuin, tosi vaikea selittää silleen, että mä pidän, että tämä voi ihan hyvin pitää paikkaansa, tämä voi olla mahdollista, mutta et se ei ihan suoranaisesti niinku sovi mun omaan maailmankatsomukseen, että olisi olemassa sellaisia asioita, mitä me ei voida niinku mitata. Tai hiukan taaksepäin otan, on olemassa sellaisia asioita, mitä me ei voida mitata, mutta se johtuu siitä, että me ei olla vielä tehty tarpeeksi hyviä mittareita. Niin tämä voi olla sellainen. Voi olla, että on olemassa tällainen tietoisuuskenttä, mutta meillä ei vaan ole instrumentteja, millä mitata sitä tällä hetkellä. Mä niin kuin mielelläni jätän niin kuin ikkunan auki, ja mä todella haluan uppoutua ja saada tietooni kaiken mahdollisen, että mä voin itse sitten ikään kuin tulla jonkinlaiseen johtopäätökseen, että, niin kuin, että pidänkö mä tätä todellisena ilmiönä vai en. Joo. Ja mun mielestä tuossa on tosi tärkeää se, että tämä vähän niin kuin eritellään ihmisestä, että tämä ei ole ihmisen sitoutunut millään tavalla ilmiö, jos tämä ilmiö on tosi, vaan se on nimenomaan silloin tekemistä tietoisuuden kanssa. Ja mä uskon, että tietoisuutta on muuallakin kuin ihmisessä, mutta se voi olla vain eri tasosta. Taisi olla Max Planck, joka aikanaan sanoi, että tietoisuus on fundamentaali maailmankaikkeudessa. Että se on itse asiassa kaiken perusta. Ja kvanttifysiikkahan nyt siis antaa viitteitä siitä, että tietoisuus ikään kuin luo todellisuutta. Että se ei ole niin kuin mitään huuhaa. Tai se on niin helppoa aina, että kun vaikka joku matemaattisesti todistaa vaikka
tai että luodaan tämmöinen malli jostain vaikka kvanttiaallon romahtamisesta ja niin kuin, mikä tämä tarkkailijaefekti. Joo. Niin sitten, että se todennäköisesti pitää paikkansa, niin sitten siitä vedetään heti mutkat suoraksi ja koska tämä on totta, niin tuonkin on oltava totta. Mutta kun se varsinkin sitten siellä niin kuin kvanttimaailmassa, niin se ei meekään enää sen semmoisen maalaisjärjen kautta, vaan että ihan niin kuin älyttömältä kuulostavat ajatukset, että vaikka että hiukkasia voi syntyä tyhjästä ja syntyy ja sitten ne häviää taas. Ja tämmöisiä, niin kuin, mitä pidetään aika pitkälti siellä niin kuin sen nykyisen mallin, niin kuin, että nämä on ihan tosi asioita. Joo. Niin paitsi, että se menee vasten perusfysiikkaa, eli niin kuin energian säilyminen ja se laki, niin periaatteessa meillä ei pitäisi olla mahdollisuutta siihen. Ei niin, mutta just, että tietyllä, niin kun mennään tarpeeksi pieniin hiukkasiin, niin yhtäkkiä ne eivät käyttäydykään enää niin kuin niiden meidän mielessä pitäisi just semmoisen perus niin kuin newtonilaisen fysiikan mukaan, vaan ne käyttäytyykin ihan miten sattuu tai sillä lailla, että me ei niin kuin osata edes niin kuin ennakoida, että miten ne näin. Niin tämäkin jättää hyvin suuren ikkunankin mun mielestä auki esimerkiksi tämmöiselle asialle. Ja kaikki tämmöiset näin, että jos kaksi hiukkasta on olleet yhdessä ja sitten ne viedään simsalabim vaikka valovuoden päähän toisistaan, niin tarkkailemalla toisen niin kuin, oliko se spiniä. Niin voidaan välittömästi määrittää ja tietää, että mikä sen toisen spini on, koska se on sama. Kyllä. Niin kaikki tämmöiset asiat, että sehän on täysin sitä, esimerkiksi vaikka Einsteinin niinku, tätä, mikä tämä nyt on, relativity, suhteellisuusteoriaa vastaan. Sehän ei ole mahdollista, että mikään, siis edes informaatio liikkuu nopeammin kuin valo. Valon nopeus on, niin kuin, pitäisi olla nopein, mutta sitten jos niin kuin informaatio liikkuukin nopeammin, niin mitä kautta se liikkuu? Mikä se kenttä on, mitä kautta se tekee sen? Onko siellä joku sellainen kenttä? Syntyykö niiden välille joku mikä? Niin sitten nämä jättää niin paljon kysymyksiä, että mun mielestä on ihan paikallaan niin kuin kuulla. Joo. Ja sitten tätä täytyy ehkä pohjata sillä, että tällaiset ilmiöt voi olla mahdollisia vain, jos kaikki tieto on jo olemassa. Et kun puhutaan tästä näin hiukkaslomittumisesta ja kuinka ne käyttäytyy samalla tavalla, on tämä kuuluisa double slit experiment, missä ammutaan yksittäisiä fotoneja tai elektroneja vaikka, ja sitten se tulos siitä itse kokeesta riippuu, että onko sitä havainnoimassa vai ei. Eli tulos vaihtelee sen mukaan, mikä tarkoittaa sitä, että... Ja että se hiukkanen voi olla kahdessa paikassa, se voi mennä kahdesta raosta läpi samanaikaisesti. Jos sitä ei katsota. eli periaatteessa silloin se on aalto. Eli se menee aaltona läpi ja sitten se tekee sen interferenssikuvion sinne seinään. Mutta sitten kun me tarkkaillaan sitä, niin sitten se näyttää kummasta se menee. Ja silloin se on vain pisteenä seinässä, mikä on käsittämätön. Mutta siitä on tehty tällainen vielä ehkä mielenkiintoisempi versio, on delayed double slit experiment, missä toinen hiukkasista edelleenkin ammutaan niin kuin samalla tavalla, mutta toinen, se periaatteessa pistetään labyrinttiin menemään heijastusten sun muiden kautta ja suotimien kautta seinään. Eli sillä kestää kauemmin saapua sinne. Mutta koska ne on hiukkaslomittuneita nämä testikappaleet, niin se, joka saapuu myöhemmin sinne kyseiseen paikkaan, niin tietää, mitä tälle aikaisemmalle, ei kun se menee just toisinpäin. Tämä aikaisempi tietää, mitä sille myöhemmällä tapahtuu, vaikka sitä katsottaisiin vasta siellä ihan loppupäässä siitä testistä, sitä, joka kulkee pidemmän reitin. Niin sitä havainnoidaan vasta siellä loppupäässä, jolloin tämä, joka on kulkenut lyhyemmän, on periaatteessa jo saapunut maaliin. Mutta se tietää, että onko siellä vastassa havainnoja vai ei. Niin, sen takia mä sanon, että pääräjähtää. Että täytyy olla olemassa kaikki tieto jo ennestään. Se täytyy olla olemassa jo koko ajan. Ja sitten se vaan kiteytyy tähän hetkeen, tapahtumapaikkaan ja tapahtumahetkeen. Ollaanko me, jotka luo sen siinä, sitä en tiedä, mutta jokin taho sen tässä välissä luo, jolloin se kaikki
Tai se syntyy. Ei, niin syntyy. Renderöidään tähän. Niin, siis se on ihmislajille tyypillinen ajatus, että kaikille mitä tapahtuu, niin sille tarvitaan niin kuin se alulle panija. Joo. Et tarvitaan joku hahmo, joka nyt synnyttää ton salamoinnin tai niin kuin tarvitaan joku tämmöinen niin kuin selitys sille, että miksi myrsky tuli. Joo, kyllä. Niin sit tarvitaanko? Se on niin kuin lajityypillistä käyttäytymistä ajatella näin, mutta mun mielestä se ei ole varma asia. Ei olekaan, ja sit se on meille niin hankalaa, kun me halutaan alku ja loppu. Että jos me mietitään vaikka se, että mulla on ihan fine, vaikka kaikki informaatio olisi aina ollut olemassa. That's it. Mutta sitten taas kun me halutaan tutkia sitä, niin sit me halutaan sille jonkinnäköinen alku, me halutaan jonkinnäköinen loppu ja jotain sille välille. Ja me halutaan selitys sille, että miksi näin on. Nimenomaan. Mutta selvästi on viitteitä siitä, että ensinnäkään me ei ymmärretä, miten kaikki toimii. Viitteitä siitä, että asiat toimivat eri tavalla kuin välillä oletamme. Ja sitten täysin mahdottomia ajallisia yhteyksiä, kuten esimerkiksi just tässä Delayed-eksperimentissä, että miten sellainen hiukkanen, joka on jo saapunut maaliin, voi saada tiedon siitä, mitä tapahtuu vaikka 100 sekunnin kuluttua tuolla noin. Ja se osaa käyttäytyä sen mukaan. Mites näissä muuten testeissä tuli mieleen, että mikä riittää sitten aiheuttamaan tämän observer-efektin, tarkkailija-efektin? Mikä tahansa, jolla pystytään mittaamaan se. Just niin, että mikä tahansa mittalaite, vaikka sitä mittalaitetta ei ihminen katsoisi sillä hetkellä, vaan että riittää, että on rekki päällä. Kunhan se on tallennettu. Niin, ja tutkijat voi olla kahvilla Esson baarissa, mutta kunhan rekki on päällä, niin sitten, mutta jos rekki ei ole päällä, tai että jos kamera on toisessa huoneessa, niin sitten se menee eri lailla. Joo, näin mä olettaisin. En ole täysin varma, mutta mä olettaisin, että silloin kun tietoa ei tallenneta, niin sitten se käyttäytyy eri tavalla. Ihan crazy. On. Siis niin miksi? Se on tosi niin kuin, viheliästä tää näin. Mutta meidän aivot toimii todennäköisesti jonkinnäköisenä ei kiihdyttimenä, vaan mikä se on vastakohta, hidastimena. Okay. Jos sä mietit Einsteinin suhteellisuusteoriaa, joka on hyvin kaunis, se selittää suhteellisen paljon. Eli siinä energia on yhtä kuin massa kertaa valonnopeus toiseen. Eli toisin sanoen tosi nopeata massa. Energia on tosi nopeata massa. Mutta jos sen kääntää toisinpäin sen saman yhtälön, niin silloin massa on tosi hidasta energiaa. Eli toisin sanoen, jos me havainnoidaan sitä energiaa, niin hidastetaanko me se silloin massaksi? Kun mehän ei tiedetä, mistä massa oikeasti, miten se syntyy, mistä se koostuu. Tuli mieleen tässä kesän aikana, muistaakseni luin jonkun tämmöisen, että tiedemiehet on ensimmäistä kertaa pystyneet luomaan, oliko se niin, että fotonista pystyttiin luomaan elektroni. Okay. Vai oliko se jotenkin, vitsi kun mä en ihan tarkkaan muista, mutta sille saatiin massa. Joo, pointti oli se, että massattomasta hiukkasesta, niin sille saatiin tehtyä massa ensimmäistä kertaa jossain laboratoriossa, mikä on aika niin kuin mieletöntä. Sille, että jossain Skifi-kirjassa ihan varmasti on ollut joku tämmöinen konsepti, että joku tarpeeksi edistynyt sivilisaatio, niin ei niin kuin tarvii enää materiaa, kun niillä on niin paljon energiaa käytettävissään, että ne pystyy käytännössä luomaan valosta kaiken. Niin sitten tämähän on vähän niin kuin sinne päin, että jos sä pystyt fotoneista luomaan massallista matskua, niin sä pystyt käytännössä, jos sulla on riittävä määrä energiaa, niin sä voit, niin kuin, että tossa on avaruusalus, tossa on avaruusalus, tossa on planeetta, tossa on aurinko, niin kuin, tiedätkö, tähti, niin jos sulla on vaan tarpeeksi energiaa ja teknologia on tarpeeksi pitkällä. Eli tuolla me saadaan aika vääristymiä aikaiseksi, kun fotonithan ei koe aikaa, kun ne kulkee valon nopeudella. Jos ajatellaan aikaa sellaisena, kuin meillä se täällä on, jos kuljet valon nopeudella, niin sulla on sama hetki olemassa aina. Eli periaatteessa valo, joka tulee tuolta sun silmää, niin se on sama valoa, mikä on syntynyt siinä hetkessä, jos tälle on ollut kaikki alku. Fotoni on samassa hetkessä. Se ei koe aikaa millään tavalla. Sun aika pysähtyy, kun saavutat valon nopeuden. Mutta sitten jos me tuodaan... Mutta eikö se ole vaan niinku verrattuna?
Niin, mutta jos se on maksimaalinen nopeus, niin ne ei silloin... Mutta se on vaan se ero, tiedätkö? Silleen, että siellä... Miten mä selittäisin? Me ollaan aikaisemminkin keskusteltu ajasta ja siitä, että onko se todellista ja näin, mutta jos sulla on joku vaikka fotoni, joka menee valonnopeutta, niin kyllähän se, jos se olisi niin kuin tietoinen itsestään, niin se kokisi aikaa siellä omassa. No joo, siinä määrin suhteutettuna. Näin, mutta verrattuna sitten se hänen aikansa menee niin hitaasti meihin verrattuna, tai toisinpäin, miten se nyt meneekään, niin se ero on se, mistä se syntyy se, niin kuin, että ei koe aikaa. Mitä se, niin kuin, koska aika on niin näähän on matemaattisia rakenteita, että me nähdään, että okei, tässä kohtaa on valonnopeus, tässä kohtaa aika pysähtyy. Eihän se sitä tarvitse olla. Mikä taas puhuu sen puolesta, että tämä maailmankaikkeus on jotain ihan muuta kuin mitä oletamme sen olevan. Yhdessä lempi-skifi-saagassani Heechee-saagassa, oliko Heinleinin settiä, niin siinä Heechee on tämmöinen edistynyt sivilisaatio, mikä menee sitten mustaan aukkoon, pakoon, sellaista toista voimaa, ja näin enempää spoilaamatta kenellekään, mutta on joissain muissakin mun mielestä leffoissa, TV-sarjoissa, kirjoissa spekuloitu silleen, että jos sä meet vaikka jos sulla on teknologia mennä sisään mustaan aukkoon, niin se käytännössä pysäyttää ajankulun sulle verrattuna kaikkeen, mitä tapahtuu sen niin kuin, tapahtumahorisontin toisella puolella. Niin sit siinäkin, niin kuin, että sä voit mennä mustaan aukkoon ja tulla sieltä ulos. Ulkopuolella on kulunut vaikka 1 miljardi vuotta, mutta sinulle se on ollut puoli tuntia, mikä ikinä se onkaan se suhde. Mutta siinä taas se, niin kuin, että aika ei pysähdy, vaan että se, mihin sä vertaat, sillä on vääristyy. Kyllä. Mutta sitten jos mennään tuohon... Lukekaa skifiä. Se avartaa. Niin ja siis mä uskon, että uskalias skifi on periaatteessa jossain vaiheessa tiedettä. Juu. Se menee niin kuin, sä saat ajatuksen jostain, joka on niin sisäsyntyisen oikein, että siitä pystytään tehdä tiedettä jossain vaiheessa. Mikä taas puhuisi mahdollisesti siitä, että kaikki informaatio on olemassa ja me voidaan poimia sitä informaatiota jostain tuolta. Tai sitten se on vain älykkäiden ihmisten tai mielikuvituksen omaavien ihmisten niin taito. Mä oon sen verran ihmisrakastaja, että mulle mieluisempaa olisi se, että kaikki informaatio ei ole olemassa, kaikki keksinnöt ei ole keksitty ja sitten on fiksuja ihmisiä, jotka keksii ja tekee näitä keksintöjä, kuin se, että kaikki olisi jo tehty ja keksitty ja sitten fiksuiksi ihmisiksi koetaan vaan sellaiset, jotka pystyy sitten sieltä tietoisuusmatriisista poimimaan niitä ajatuksia. Niin mun mielestä niin kuin jälkimmäinen on vähän silleen, vähän niin kuin enemmän blää, mutta se voi olla niin silti. Se on vähän kylmää ajatella, että on olemassa joku eetteri, mihin vaan tietyt pystyt. Tai oletettavasti kaikki pystyy siihen olemaan yhteydessä, mutta toiset on vaan taitavampia. Niin. Mutta onhan tämähän on maailmanlaajuinen ilmiö myöskin se, että jos puhutaan ihan keksijöistä, niin yleensä he saavat ideansa jonkinnäköisen näyn kautta. Kuten esimerkiksi vaikka Nikola Tesla. Hän sai näkyjä, hänelle puhui jokun. Ja mielenkiintoinen hahmo. Juu, kyllä. Ja sitten hän vaan rakensi, mitä ikinä rakensikaan. Ja ei todellakaan ole ainoa. Sellainen intialainen matemaatikko kuin Ramanujan, nyt en muista hänen etunimeä, mutta hänellä on edelleenkin, hän eli siis tuolla 1920-30-luvulla, hänellä on edelleenkin sellaisia matemaattisia tai teoreemoja, joita ei ole todistettu, mutta ne odottaa vaan sitä, että me saadaan niinku kiinni hänet ja hänen ajatuksensa. Ihan mieletöntä. Joo. Hänellä oli esimerkiksi mustiin aukkoihin, ennen kuin niitä oli keksitty, niin hänellä oli olemassa jo yhtälöt, että miten siellä
lasketaan jotenkin. Tämä kuulostaa hyvin mystiseltä. Ja hän sai kaikki yhtälöt niin kuin unissa, visioina. Et jonkinnäköinen ihmeellinen yhteys. Mun on pakko kysyä, ennen kuin mennään itse kaukokatseluun, sä luovana ihmisenä, niin tunnet sä, että sun olotila on erilainen silloin, kun se luovuus iskee? Vai onko se sellainen, nyt mä päätän, että nyt mä teen? Vai tuleeko siellä, puhutteleeko sinua joku muu jostakin, kun sulla vaikka alkaa tekstiä syntyy? Nyt kysyit tosi vaikean kysymyksen. Koska mieti rauhassa, koska mä ainakin ensinnäkin, mä inspiroidun tietysti siitä, kun mä kuulen jotain tai näen jotain. Ja se saa myllyn pyörimään itsessään jo. Mutta välillä mulle tulee sensaatiomaisen hienoja ideoita, mutta tuntuu, kun ne tulisi muualta. Esimerkiksi mä saatan, tää kuulostaa tosi hassulta, mutta mä saatan herätä aamulla silleen, että mä näen katossa vaikka sanan. Okay. Mutta se on vain hetken siinä. Joo. Ja sitten se lähtee siitä. Et mä tiedän tasan tarkkaan, voi olla, että mä oon nähnyt unta vaikka siitä, ja se on käsitelty jo jossain määrin tuolla, mutta mä en vaan muista sitä. Mutta sitten se lähtee siinä päivänä, mä tiedän tasan tarkkaan, mitä mä teen. Ja tekstiä syntyy tai mitä ikinä mä oon tekemässä. Se tulee valmiina tuolta noin. En mä sano sitä, että se tarvii olla mikään divine intervention tai vastaava. Niin, että mistä se tulee. Niin. Tosi vaikea kysymys sanoa mitään niin kuin yhtä vastausta tai semmoista yhtä paikkaa, kun luomista on niin kuin monta erilaista ja fiiliksen mukaan, niin toisina päivinä se on sitä ass work, eli sä sit your ass down on work, eli se syntyy siitä, kun sä päätät, että nyt, ja usein niin kuin pakko on paras motivaattori, että nyt on vaikka sun on nyt pakko saada vaikka huomiseen tai tähän iltapäivään tai vaikka puoleen päivään mennessä sun säkeistö valmiiksi, koska on tietty aika, milloin sun pitää mennä äänittämään se biisiin, missä on muitakin ihmisiä, ja sä et voi niin kuin sössiä toisten aikatauluja, se olisi epäkohteliasta, niin sitten nyt on vaan pakko istua alas vaikka edellisenä iltana, ihan sama kuinka kauan se kestää. Se voi kestää 7 asti aamulla, jos ei ole inspiraatiota. Mutta sitten joskus parhaat jutut syntyy tolleen. Tai sitten ne voi syntyä ihan toisella tavalla. Silleen, että ding, hei, toi oli hauska sanapari. Kirjoita sen alas. Ja sitten mä oon semmoinen niinku prosessikirjoittaja, että mulle tulee niinku ideoita koko ajan. Niinku, mulla on puhelin täynnä biisikonsepteja, yksittäisiä rivejä, jotain niinku 2 rivin, 4 rivin kokonaisuuksia. Ja mä kirjoitan niitä jatkuvasti alas. Siis kirjaideoita, leffaideoita, kaikkea, siis mitä ikinä. Kenen kanssa haluan tehdä podcastia. Siis niinku aivan törkeästi, vaan niinku koko ajan vaan niinku tulee. Kaikki en kirjoita alas. Kaikki en muista sit hetken päästä. Mutta sitä tulee niinku ihan törkeätä tahtia niin paljon, että en mä kerkeä tekemään kaikkea. Niin sit mä joudun jo aika paljon niinku suodattaa siinä vaiheessa, että mitä mä edes kirjoitan itselleni muistiin semmosia juttuja. Ja sitten kun tulee se tilanne, että nyt on pakko saada vaikka joku säkeistö valmiiksi, niin sitten kun tulee, ja usein tulee semmoinen blokki, että nyt ei vaan etene, niin sitten mä menen sinne vaikka mun todella pitkään listaan kaikki ja sitten joskus kun kirjoittaa biisiin, niin siitä jää niinku matskuu yli, niin mä laitan sen talteen, koska se voi olla kurrenttia sitten johonkin ihan siis vaikka 3 vuoden päästä tehdään joku toinen juttu, niin se voi yhtäkkiä sulahtaakin siihen. Ja sit mä en muista, onko hetkinen, mä oon kerran elämässäni kirjoittanut biisin alusta loppuun, tai siis säkeistön, oman säkeistöni niinku alusta loppuun yhden kerran. Mä oon aika monta biisiä ollut tekemässä. Ja se on tapahtunut tasan tarkkaan yhden kerran. Se oli Hotelli Sointu-nimisen TV-ohjelman kuvauksissa, koska siinä oli se idea, että siinä tehdään, sulla on 0,5 tuntia aikaa kirjoittaa biisi, ja se aihe tulee sieltä
Sä et tiedä sitä etukäteen, sä vaan meet sinne kuvauksiin ja sit sulla on puoli tuntia aikaa ja mitä ikinä sä kirjoitat sinne, niin sit se tehdään. Näin. Että totta kai sitä niinku, sen jälkeen niinku tuotettiin, mutta niitä sanoja ei vaihdettu. Ainakaan me ei vaihdettu sitä. Niin se on ainoa kerta, milloin ollaan oltu siis Ylen studiossa ja nyt on kello lähtee päälle naks ja nyt on 30 minuuttia ja sun on pakko saada hyvä 16 riviä tekstiä tehtyä ja se on ainut kerta. Ja hyvin usein mulla käy silleen, että mä keksin vaikka viimeisen rivin ekaksi. Että se on se, mikä mulle tulee päähän, että ding, hei, toi voisi olla hauska niinku lopetus. Ja sit mä kirjoitan, en ehkä niinku myöskään sitten lopusta alkuun päin, vaan että mä oon ensimmäiseksi keksinyt sen viimeisen rivin ja sitten mä keksin sen toka vikan rivin siihen, että se niinku rakentaa sen punchlinein sinne ja sitten seuraavaksi mulle tuleekin mieleen vaikka rivit 7 ja 8 tai 3 ja 5. Ja sitten mä saatan jossain vaiheessa olla silleen, että hei, noin 4 riviä ei mätsäkään niitä seuraavan kanssa, niin itse asiassa vaihdetaanpa ne päittäin. Ja mä, niin kuin sanoin, prosessikirjoittaja. Kyllä. Ja sitten musajutuissa varsinkin, niin inspiraatio iskee hyvin usein, on ollut silleen vähän niin kuin turhauttanutkin sellainen fiilis, että kun on ollut vaikka keikalla, niin sitten keikan jälkeen on niin semmoinen euforinen ja hyvä fiilis silleen, että ei vitsi, sen biisin se osa ja ton biisin toi osa jotenkin resonoi nyt tähän yleisöön ja siitä tulee niinku se inspiraatio on semmoinen, että ei vitsi, nyt pitäisi heti päästä studiolle, nyt pitäisi heti rupea kirjoittaa, niin tosi harvoin sitä on tehnyt. Se on niinku yksi, no mä yritän olla niinku katumatta mitä, mutta se niinku, kun mä taaksepäin katon, niin se luova energia olisi pitänyt käyttää. Se fiilis, mikä siitä niinku live-esiintymisestä tulee, niin se inspiroi. Ja monessa muussakin tilanteessa, niinku, vaikka podcastia tehdessä, niin sitten kun kuvaukset loppuu, niin on heti niinku mielessä 1 miljoona seuraavaa jaksoa tai tälleen. Niin sitä luovaa energiaa pitäisi enemmän saada jotenkin valjastettua. Mutta se tulee tuolta ihan mistä vaan. Ja hirveällä tahdilla ja syötöllä. Ja toisina päivinä ei tule mitään. Niistä on vaikea. En mä koe, että kukaan sitä mulle kertoisi. Mutta joskus unissa on tapahtunut juttuja. Ja siis tosi, kun miettii unia, niin harvemmin niistä saa kiinni sitten enää, kun herää. Että mä muistan useita kertoja tapahtuneen niin, että mä herään ja sitten mä oon silleen, että ei vitsi, se biisi oli muuten hyvä, mikä tuossa mun unessa just äsken. Tyyli, että minkä mä tein siinä mun unessa. Ja sitten mä enää muista, miten se meni. Ja jumalauta se ärsyttää. Ootko sä muuten huomannut, ootko sä kuullut musiikkia unissa? Joo. Huomaat sä, että se on täydellistä siellä? Siis tai ainakin mun kokemus siitä on, jos mä kuulen aika usein, ja mä kuulen vaikka jopa klassisia biisejäkin, niin mun muisti muistaa ne biisit, kaiken mitä siellä on. Ja jos mut nyt kysyisi, niin mä en tietäisi tuon taivaallista, miten se niin kuin menee tai jos rakentaa sitä. Että se on ihan käsittämätön, mikä kapasiteetti tuolla on päässä. Kun sä olet kantuvei, niin sun oma pää pystyy rakentamaan ihan siis täysin niin kuin toisia universumeja. Täysin toisia tilanteita ja keksimään sinne kaiken semmoisen, että sä et huomaa sitä, että sä oot kantuvei. Kyllä. Ollaan me ihmeellisiä elukoita. On, ja noita unitiloja, niitähän on monenlaisia. Ja selkounet on yleensä ne, missä niin kuin se olisi kiva. Tapahtuu eniten. Ja ne itse asiassa liittyy myöskin tuohon kaukokatsomiseen. Se olisi kiva oppia. Jotkuthan ainakin sanoo pystyvänsä kontrolloimaan uniaan. Joo, se on se, mihin pyritään. Et silloin pystytään liikkumaan todella, todella vapaasti, kun hallitaan se taito. Mutta mistä me nyt aloitetaan kaukokatsominen? Alusta. Ihan alusta. Meidän täytyy ensin ehkä miettiä sitä, että onko olemassa... Meidän täytyy miettiä ensin sitä, että onko olemassa tietoa, onko olemassa sitä tietokenttää. Oletko kuullut sellaisesta tutkijasta kuin Daryl Bem?
Jos on, niin sä oot joskus maininnut, mutta ei ole jäänyt mulle mieleen toi. Joka tuossa 1900-2000-luvun vaihteessa niin teki aika paljon. Darryl J. Bem. Hän teki, olikohan Cambridgein yliopistossa, mä en muista Cornwallin yliopistossa oppilaille paljon tällaisia mielenkiintoisia tutkimuksia, testejä. Otetaan yksi esimerkki. Hänellä oli oppilasryhmä, koska siinä oli joku 40 oppilasta. Heidät tuotiin luokkaa ja sitten projektorilla oli heijastettu 48 sanaa taululle. Ja olisiko heillä ollut joku 10-15 minuuttia aikaa ilman mitään muistinpanon välineitä, niin heidän piti opetella ulkoa niitä sanoja. Sitten ne sanat otettiin pois, heille annettiin kirjoitusvälineet, kirjoittakaa ne sanat, mitä muistatte, ja sitten kerättiin kaikki materiaali pois. Sen jälkeen tuli tämän kokeen toinen vaihe. Niistä 48 sanasta valittiin satunnaisesti 24 sanaa. Heille annettiin se lista eteen, ja heidän tuli harjoitella näitä sanoja, kytkeä ne jollain tavalla käytäntöön. Esimerkiksi kirjoittaa lause, missä se sana oli, ja sitten kuvitella, oli se nyt vaikka sitten, että jääkarhu syö jäätelöä tai vastaava. Kuvitella sitä niin kuin skenaariota, mikä siitä tulee. Okei, he teki sen osan tehtävästä, otettiin taas kaikki materiaali takaisin. Ja sitten kun käytiin läpi koetuloksia, niin toistuvasti oppilaat muistivat paremmin niitä sanoja, joita hän oli jälkikäteen harjoitelleet ja sitoneet käytäntöön. Eli koetulokset niin sanotusti muuttu menneisyydessä sen mukaan, mitä tulevaisuudessa harjoiteltiin. Aika crazy. Tässä onnistuttiin, ja tästä tehtiin monta iteraatiota tästä tutkimuksesta. Siinä onnistuttiin jopa silloin, kun he tiesi, että mikä koe on kyseessä. Koska hehän ei voinut tietää, että mitkä sanat siellä valikoituu satunnaisesti. Mutta silloin se menee pilalle, jos koetulokset, riittää kun yksi ihminen katsoo ne koetulokset, eli ne lyödään kiveen siinä vaiheessa, kun katsotaan koetulokset ennen sitä toista vaihetta, niin sitten se häipyy se taika siitä. Eli taas se, että joku tarkkailee, niin se kyllä. aaltofunktio romahtaa, se romahtaa. Ja sitten siitä tulee niin kuin totta. Joo, mutta tässä on vähän se sama efekti kuin siinä hiukkaslomittumisessa se delayed experiment. Eli nyt menneisyys tietää, joka tulee ensin maaliin, niin tietää, mitä tulevaisuudessa tapahtuu. Eli se on niinku retrokausaliteettia tämä näin, joka on täysin käsittämätön asia. Ei näet. Mä heti rupesin miettimään, että jos tällainen ilmiö, jos tämä on niinku todellinen ilmiö, ja niinku, et jos tämä ei ole psykologinen, vaikka siis tämähän on psykologiaa, niin kuin tämä tutkimus on käytännössä psykologinen tutkimus, mutta että jos tämä ei ole indikaatio vaan ihmisen mielen toiminnasta, vaan että tämä on indikaatio fysiikan niin kuin fysiikan laeista, kvanttimaailmasta, mistä ikinä, niin jos tämä on niin kuin indikaatio siitä, niin mä rupean heti miettimään, että miten tuon saisi hyödynnettyä, voisiko tästä niin kuin kehittää, että jonkun sellaisen ikään kuin teknologian tai niin kuin metodin, millä pystyisi muuttamaan taaksepäin sitten lottonumeroita. Niin, juuri näin. Juuri näin. Niin, miten se pystyisi, miten pystyisit manipuloimaan? Se on vaan se, että se täytyisi olla jotain, mikä on ei-julkaisematonta. Että ne lottonumerot ei saisi olla julki. Niin, että se pitäisi olla jollain tavalla hämärän peitossa, mitä ikinä muutetaankaan. Joo, niin että kukaan ei edes, riittääkö, että niin kuin mikä riittää siihen hämärän peittoon, että jos ne numerot on tallennusmedialla, läppärin kovalevyllä tai rammissa, niin onko se sitten jo? Ei mun mielestä, koska tässä ne oli fyysisesti kirjoitettu lapulle, mutta riitti kun ihminen käy katsomassa. Eli periaatteessa se voisi olla sulla kovalevyllä arkistoituna tai kirjassa arkistoituna, kunhan
kukaan ulkopuolinen ei ole käynyt katsomassa, mitä siellä on. Mutta joku ne on kirjoittanut sinne kovalevylle. Mutta tässä oli, niin kuin ne oppilaat oli kirjoittanut, he tietää sen. Siis että sitä ei ollut, oliko se sitten silleen, että sitä dataa ei ollut ikään kuin koostettu mihinkään, vaan että siellä oli vaan niin kuin se raaka. Joo, heidän vastauksensa. Vaan niin kuin koevastaukset, mitä kukaan ihminen ei ollut käynyt läpi. Juuri näin. Mutta sillä ei ole niinku mitään väliä, että onko ne kaikki koevastaukset näpytelty tietokoneelle vai onko ne paperilla. Ei, kunhan vain oppilas on näpytellyt ne tietokoneelle. Et siinä ei ole niin, että joku professori, joka näpyttelee, niin sitten se siinä vaiheessa... Joo, koska sitten hän tietää, vaikka hän alitajuisesti tietää, että mitä kukakin on vastannut. Silloin ne lukittuu ne vastaukset. Joo. Et se on tosi maaginen toi noin. Joo, se tohan kuulostaa ihan magialta. Joo. Ja siis näissä täytyy nyt sanoa sen verran, että tilastollisesti nämä on merkittäviä, nämä muutokset. Mutta sitten kun katsotaan prosenteissa, niin ei se siellä ole niin kuin... Sanotaan, että jos joku ilmiö on 50-50, niin se on tilastollisesti merkittävä vaihdos, jos se saadaan vaikka 5-5 ja 4-5 se suhde. Et silloin se on merkittävä. Kyllä. Et ei nääkään ollut silleen, että niissä olisi huimia eroja, mutta selvästi kallistui siihen, että oppilaat muistivat paremmin niitä sanoja menneisyydessä, mitä he tulevaisuudessa opettelivat. Se on aika crazyä. Tämä voi olla myös indikaattori siitä, että koko meidän konsepti ajasta on väärä. Niin. Että se ei ole lineaarinen, vaan että me ei vaan niin pystytä kokemaan aikaa sellaisena kuin se todellisuudessa on, että kaikki on olemassa samaan aikaan koko ajan. Näin niin kuin vaikka esimerkiksi. Kaikki tieto. Joo, joo. Mä annan tämän erän sinulle. Mutta taas kerran, lajityypillistä, ja siitä on niin kuin savannilla ollut hyötyä, että osataan niin kuin miettiä syy-seuraussuhteita, ja koska siitä on niin pitkään ollut hyötyä, niin sitten se on edelleen. Mutta sitten kun mennään vaikka tarpeeksi syvälle fysiikan maailmaan, niin sitten siitä meidän niin kuin savannilaisten maalaisjärjestä, niin siitä on enemmän haittaa. Koska me ei pystytä edes niin, että se voi olla niin kuin täys tämmöinen harhaoppisuus, että aika ei ole lineaarista. Et kun sä oot joku tutkija, joka ensimmäistä kertaa on sitä ehdottanut, niin mitä olisiko tämä mahdollista? Niin, ei ole turpa kiinni siellä luokan takaosassa. Kyllä. Sinä saat nyt hylätyn. Sinun urasi tuhotaan, koska kehtaat ehdottaa tällaista, jonka kaikki tietää, että tuo ei ole totta. Niin. Toi on hyvä, kun sanoit savanni, koska mulla on itsellä sellainen fiilis, että jos meillä on olemassa ilmiöitä, joita me ei pystytä selittämään, niin niillä saattaa olla tekemistä selviytymisen kanssa. Eli meillä on jonkinnäköinen kyky havainnoida ympäristöä, joka on, ei nyt voi sanoa, voi sanoa, yliaistillista. Että näillä perusaisteilla tai niiden kombinaatio, joku sellainen herkkyysaste, joka on ollut elintärkeä tuolla noin, että me ollaan tunnettu vaikka se gepardi tuolla noin, vaikka ei me olla nähty sitä vielä, niin me ollaan tunnettu, että se on Future tuolla. Memories. Niin. Siis mä oon lukenut muutamia artikkeleita tästä, että jopa ihan, mahdollisesti jopa ihan varten otettavat fyysikot ovat mahdollisesti esittäneet, että tämä sun gut feeling, eli sun niinku vaisto on muisto tulevaisuudesta. Ihanaa. Toi on mä oon vähän... Mä en nyt kuvaisi sitä ehkä ihanana, mutta on mielenkiintoista. Joo, siis tää on vaan, mä tein kauan aikaa sitten sellaisen jakson, missä just toin tämän konseptin. Mä olin keksinyt sen, en varmaan ollut sitä keksinyt, mutta siis intuitio muista tulevaisuudesta on tämän jakson nimi. Ja se perustuu just siihen, että yksinkertaisuudessa kaikki tieto on olemassa, se on eri aikajanoilla, missä me periaatteessa eletään, ja sitten välillä tulee tietopurskeita meille itsellemme, meiltä itseltämme, jolloin se syntyy se intuitio, koska se on tapahtunut jollakin aikajanalla, me tiedetään, mitä seuraavaksi tapahtuu, ja sieltä tulee
intuitio niin sanotusti, muisto tulevaisuudesta. Se, miten tämä toimii, en osaa selittää. Siihen liittyy niin monta asiaa varmaan. Morfiset resonanssit sun muut. Mut voisi olla. Ja hyvin, siis joo, nämä on tosi mielenkiintoisia juttuja. Ja sitten kun tämmöisiä termejä, vaikka morfinen resonanssi, niin sitten hyvin monet sellaiset, kenellä on tosi semmoinen, että se niin mustavalkoinen maailmankuva, ne on silleen, älä käytä mulle tuollaisia termejä kuin morfinen resonanssi, se on pseudotiedettä. Niin, vaikka se ei ole. Kaikki niin, morfinen resonanssi periaatteessa tarkoittaa vain muotojen kommunikaatiota keskenään. Ja mitä lähempänä olet jotain tiettyä muotoa, sitä helpompaa kommunikaatio niiden muotojen välillä on. Mikä tarkoittaa sitä, että sinä resonoit itsesi kanssa parhaiten. On se sitten vaikka läpi aikajanojen, niin saat todennäköisesti helpommin tietoa itseltäsi toiselta aikajanalta kuin muilta tässä samalla aikajanalla. Mahdollista. Näytäpä tuo toteen sitten jossain niin kuin falsifioitavassa muodossa. Niin miten sä designaat, miten sä rakennat kokeen, millä edes voisi niinku osoittaa? No, itse asiassa Rupert Sheldrake on pyrkinyt osoittamaan. Tuli mieleen. Joo. Hän on jalostanut tätä morfista resonanssia tässä viime vuosikymmenet. Se on tosi vanha venäläinen idea, se on jostain 30-luvulta, 1930-luvulta toi morfogeeninen jotain. Paitsi, että se idea voi olla siis ollut aina olemassa. Niin. Jos kaikki. Kyllä, joku on vaan uneksinut sen toteen. Niin, ja ties milloin, tai siis, että onko edes milloin, vaan että se on aina ollut. Joo. Että sinä et ole mitään ikinä keksinyt, että sä oot vaan napannut sen tuolta matriisista. Mutta joka tapauksessa Sheldrake teki sellaisia kokeita, koska hänellä on just tämä teoria, että sinä resonoit itsesi kanssa parhaiten, mikä tarkoittaa sitä, että jos siitä pitäisi testata, niin sulla täytyy olla lähiympäristöstä ne ihmiset, kenen kanssa todennäköisesti olet parhaiten resonanssissa, eli verilinjaa tai sitten parhaimpia ystäviä. Ja hän teki tällaisen puhelinsoittokokeen. Iskettiin koekaniini 4 seinän sisään pariksi vuorokaudeksi. Hän antoi 4 kontaktia, lähikontaktia, joille annettiin tehtävä satunnaisesti silloin tällöin soitella. Ja kun puhelin soi tällä koehenkilöllä, niin ennen kuin hän vastasi, niin hänen piti kirjoittaa, että kuka vastaa. Ei kun kuka soittaa. Ja sitten katsottiin, että miten käy. Ja mä en nyt muista, mikä se jakauma oli, mutta tämäkin pitäisi olla, että 25% osuu oikeeseen. Niin olisiko se ollut joku 33 tai 34%. Että sinne saatiin tilastollisesti merkittävä vaihtelu tähän näin. Mutta sitten kun lavennettiin silleen, että ne ei ollutkaan aina niin läheisiä henkilöitä, niin sitten tämä katoaa. Että sillä on jotain tekemistä sen kanssa. Et jotain näyttää. Tämä on taas niinku semmoinen niinku todella ärsyttävä tilanne. Niinku, että vähän kutitellaan, mutta sitten ei rapsuteta selkää, vaan vähän kutitellaan. Tosi tekisi mieli kiroilla ja sanoa, että jumalauta. Et todella ärsyttävää. Et annetaan jotain viitteitä, että tässä voisi oikeasti olla just jotain toisinnettavaa niinku tiedettä taustalla, mutta sitten se on niin semmoista häilyvää ja helposti ihmiset sitten ne niinku uppoutuu siihen, ja koska ne huomaa jonkun yhden ilmiön, mikä hyvinkin saattaa olla todellinen ilmiö ja toisinnettavissa, niin sitten ne hyppää siihen kelkkaan ja off they go, ja sitten kaikki, mikä niinku viittaa edes vähän sinne suuntaan, niin ja sitten se korruptoituu. Kyllä. Kun tiede pahasti, sillä on tämmöinen tapa. Kyllä, konformismia pienessä kuplassa. Niin, just näin. Konformismi, avataanko sekin tässä näin? Solomon Asch, sosiaalipsykologi 1950-luvulla, tutki ihmisten massakäyttäytymistä, joukkokäyttäytymistä, ja teki tosi mielenkiintoisia kokeita oppilaillaan. Oliko nämä, missä oli eri pituisia viivoja? Joo. Oliko se Aschin? Oli Aschin. Eli hän toi, olisiko ollut, mä en muista, oliko se 8 henkilön koeryhmiä vai mitä ne oli. Mutta X määrä henkilöitä tuotiin luokkahuoneeseen seisomaan liitutaulun edessä, mihin oli piirretty 3 eri pituista viivaa, ja ne oli selkeästi eri pituisia. Se pointti tässä oli se, että tästä 8 henkilöstä vain 1 oli koehenkilö, ja 7 muuta oli näyttelijä ja ties mitä on tapahtumassa. Ja sitten sinne tuli ihminen, joka näytti tietyn pituista viivaa, ja sitten tämän koeryhmän piti
sanoa, että onko se liitutaulun A-viiva, B-viiva vai C-viiva. Ja koehenkilö asetettiin tietyissä kokeissa aina sen koeryhmän viimeiseksi sillä, että hän vastaa viimeisenä. Ja näyttelijät oli ohjastettu vastaamaan väärin. Että vaikka se oli selkeästi A-viiva, A-pituinen viiva, niin hän vastasi B, jolloin useimmiten myöskin viimeinen koehenkilö vastasi sen massan mukana B. Joo. Eli väärin. Täysin vasten kaikkea järkeä, vaikka hän varmasti tiesi, että se oli A, se viiva. Ja täällä on todennäköisesti ollut just sen elonjäänin, niin meidän lajin elonjäänin kannalta tämä on ollut positiivinen asia, mutta nykyyhteiskunnan kannalta on todella negatiivinen asia. Mutta se siinä on positiivista, että tässä näin koetilaisuudessa, jossa asettelu on tällainen, olikohan niin, että 75% koehenkilöistä vastasi jossakin vaiheessa väärin. Ei aina, mutta jossakin vaiheessa väärin. Mutta sitten kun siinä laitettiin yksi soraääni johonkin keskelle, että sanotaan, että vaikka toinen tai kolmas henkilö vastasikin oikein, niin tämä tipahti johonkin 10-15% vaan tämä. Sulla on heti sulla on siellä heti kaveri, kyllä, kenestä sä saat sitä niin kuin psykologista tukea olla oikeassa ryhmässä, joka on väärässä. Mutta just tämä, kun löydetään jotain, joka tukee omaa arvomaailmaa, niin se on meille hyvin tyypillistä, että sitten niihin mennään, vaikka se ei pitäisikään paikkaansa, eikä jakseta katsoa tarpeeksi syvälle. Eikä oteta mitään ulkopuolista informaatiota, joka voisi kaataa arvomaailmaa. Siitähän tulee kognitiivinen dissonanssi, paha mieli, ikävä fiilis, ja ihmiset pyrkii välttämään ikävää fiilistä. Joo, ja kaaosta. Sehän on meille äärimmäisen hankalaa, mikäli meidän arvot joutuu kaaukseen. Se on tosi epämiellyttävää, eikä kukaan halua sellaisessa elää. Ja se vaatii rohkeutta oikeasti niin kuin purkaa oma maailma ja lähteä rakentamaan sitä uudestaan. Mutta se on hyvin terveellinen keino myöskin tarkkailla täällä näin, että uskaltaa kaataa omia seiniä välillä, jos huomaa, että ei tämä pädekään. Mä muistan mun elämästä ainakin 2, ehkä jopa enemmän tämmöistä kokemusta silleen, että mä oon niinku ikään kuin rakentanut uusiksi. Tai niinku ymmärtänyt sen, tai miten se nyt edes sanoo silleen, että yhtäkkiä tajuaa, että kaikki ei ollutkaan tässä, vaan että ikään kuin se ajatusten piiri laajenee. Ja se semmoinen, mikä on aikaisemmin tuntunut niin kuin täysin mahdottomalta, niin yhtäkkiä muuttuukin yhdeksi mahdollisuudeksi. Ja esimerkiksi vaikka niin kuin poliittisessa ajattelussa, niin mä jossain vaiheessa jopa vähän niin kuin pelästyin sitä, että miten tämmöiset asiat muuttuu. Sitähän on siis tutkittu, että kun tulee ikää, niin voi tulla vähän konservatiivisemmaksi ja tälleen näin. Mutta mä itse käyn suht säännöllisen epäsäännöllisesti semmoisella nettisivustolla kuin Political Compass, olisiko .org tai joku tämmöinen näin. Se taitaa löytyy myös suomeksi, poliittinenkompassi.fi. Mä oon sitä testannut joskus, mutta siellä on jotenkin suppeammat ne kysymykset. Että niitä on enemmän, ja sitten se englanninkielinen, no siellä on itse asiassa aika monta eri kieltä, mutta sitä englanninkielistä mä käytän, ja saatan niinku useita kertoja vuodessa käydä siellä kalibroimassa ikään kuin ja katsomassa, että mitä se, kun siellä on se tekee sulle semmoisen poliittisen nelikentän, että missä sä oot. Ja siellä ne akselit on siis taloudellinen vasemmisto, taloudellinen oikeisto, autoritaarit ja antiautoritaarit. Niin kuin se pitäisi olla. Mutta sitten kun sä vaikka vaalien aikaan katsot suomalaisia vaalikoneita ja sitten siellä se nelikenttä on, niin sitten siellä onkin, siellä on se vasemmisto-oikeisto-jako, mutta sitten siellä näin, niin se pystyakseli ei olekaan autoritaari, antiautoritaari, vaan siellä on liberaali, vihreä ja konservatiivi kansallismielisyys. Mitä vittua, kun siellä siis pitäisi vaan, se oikea pystyakseli on siis se, että haluatko määrätä, kuinka paljon haluat niin kuin määrätä, että miten toiset ihmiset elää, ja vai oletko sellainen, joka ei halua määrätä ketään, ja
ei myöskään pidä siitä, että häntä määräillään. Niin tämä on se pystyakseli, autoritaarisuus, antiautoritaarisuus. Niin sit se on hassua katsella, että se mun pallo siellä nelikentällä, niin vuodesta toiseen se pyörii siellä niin kuin hiukan vasemmalla talouskysymyksissä ja hyvin lähellä sitä, niin kuin, ei nyt äärimmäistä, mutta hyvin lähellä sitä niin kuin alakohtaa, missä on niin kuin anti-autoritaarit. Ja mä oon tehnyt tätä 2020-2021 tyyliin lähtien ja laittanut itselleni aina talteen sitä, koska tosi usein niin kuin monessa poliittisessa keskustelussa nykyään tulee sellainen tilanne, että miten susta on tullut tommoinen oikeistolainen? Hetkinen. Poliittinen identiteetti on spektri. Sä oot, tai siis ihminen ei ole pelkkää vasemmistoa tai keskustaa tai oikeistoa, vaan tietyissä kysymyksissä sinä olet oikeistolainen. Tietyissä kysymyksissä sinä olet vasemmistolainen. Esimerkiksi mä oon sitä mieltä, että kaikki päihteet pitäisi dekriminalisoida ja tuoda tämmöisen niin kuin samalla lailla säännellä kuin alkoholia. Miksi yksi päihde sallitaan tai kaksi ja sitten muut ei. Ja se on niin kuin hyvin vasemmistolaista, ehkä näin. Ja sitten vaikka mä oon sitä mieltä, että seksuaalirikoksista pitäisi saada huomattavasti isompia tuomioita ja väkivaltarikoksista, niin se on niin kuin tosi oikeistolaista. Silleen, Mitäs ton sivuston, mä en ole ikinä käynyt siellä, niin ne kysymyspatterit varmaan vaihtuu vai mitä? Ne päivittyy pikkasen. Sinne tulee vähän sille aika pitkällä viiveellä tulee niin kuin ikään kuin modernimpia kysymyksiä ja näin. Mutta siellä on aika pitkälti ne pysyy vuodesta toiseen hyvin samankaltaisina ne kysymykset. Ja suosittelen kaikille. Siitä sä tiedät, mikä sä oot. Niin kuin mikä sun ikään kuin poliittinen identiteetti on. Ja tosiaan se on vaan nelikenttä, ei se kerro kaikkea. Mutta se hyvin niin kuin pitkälti sä ymmärrät sen, että kuinka vaikka niin kuin taloudellisessa, niin kuin, ja siis kun vasemmisto ja oikeasti se on rakennettu silleen, että ihmiset ajattelee, että siinä on kysymys jostain niin kuin moraalista. Että vasemmistolaiset sanoo, että oikeistolaiset on siis moraalisesti pahoja. Mutta kun siinä on kysymys oikeasti vaan siis taloudesta. Siinä on kysymys vain ja ainoastaan siitä, että kuka omistaa vaikka tuotantovälineet. Ja kuinka paljon vaikka suuryrityksiä pitäisi niin kuin valvoa tai rajoittaa niiden tietynlaista toimintaa. Niin kyllä vähän pitäisi rajoittaa, mutta ei niin paljon kuin nyt rajoitetaan pienempiä firmoja. Koska isot firmathan pyrkii nimenomaan jopa sen niin kuin vasemmistolaisen talouspolitiikan avulla niin kuin luomaan monopoleja. Ja ne on pystynyt luomaan. Jopa niin kuin vasemmistohallitusten aikana isot yritykset jyrää. Niin sit asiat ei ole niin mustavalkoisia. Mutta anyway, suositus. Mennään pidemmälle kaukokatsomiseen. Mennään kaukokatsomaan. Kaukokatsominen todennäköisesti keksittiin siinä vaiheessa, kun varusteltiin suurien sotien aikana, eli esimerkiksi kylmän sodan aikana, kun tilanne kiristyi Neuvostoliiton ja lännen välillä, niin vakoilu ja vastavakoilu oli hyvin tärkeässä roolissa. Milloin se, oliko se niin kuin 50, 60, 70 vai milloin se niin kuin alkoi? No 70-luku alkoi olla sitä kulta-aikaa, mutta sitä oli jo 60-luvulla. Ja onko siitä dokumentteja? Ihan niin on siis CIA:llä on hyvin paljon siellä heidän, mikä se nyt on nimeltä, se on joku arkisto se nyt on. CIA:n arkisto, mitä ne on declassified. Sillä on ihan oman nimensä, mutta se on joku holvi. Holvi se on. Mutta sinne julkaistaan jo tietyn väliajoin aina noita vanhoja salattuja. Niin dokumentteja, miltä poistuu tämä salaus niinku tai salaisuus tai turvaluokitus vai mikä se nyt on? Niin, tai mitkä on pystytty sitten Freedom of Information Actin kautta saada sitten vapautettua. Niin, niitä löytyy siellä. Ja se on
se on kätevä paikka. Hakusanalla löytää jos ja vaikka. Ja se on crazy paikka. On kyllä. Sen huomaa jo, että siellä on tutkittu jos ja vaikka mitä. Mutta sieltä löytyy tosi paljon just tästä kaukokatsomisesta, siitä, että mitä projekteja ne oli, mistä ne lähti, minkä nimisiä, ketä siellä oli mukana. Mutta se lähti siitä, että oltiin saatu tiedustelutietoa ulkomailta, että esimerkiksi Neuvostoliitolla on olemassa tällaisia tutkimuslaitoksia, missä parapsykologisin keinoin pyritään tiedustelemaan ja kuulema on saavutettu tuloksia. No nythän tässä on se suurin spekulaatio, että onko tämä täysin keksittyä, pelottelua, mahdollista rahavirtaa. Sehän voi olla, että tämä on pelattu myöskin tämä asia sillä tavalla, että itse ilmiötä ei ole ollut olemassakaan, vaan on pyritty herättämään jonkinnäköinen uhkakuva tai mahdollisesti vain rahavirta. Niin bluffattu, että on saatu venäläiset käyttämään niiden rajallisia resursseja ikään kuin huuhaan, huuhaaseen tai niin kuin, että ne tavoittelee jotain sellaista, mikä ei ole todellinen ilmiö. Kyllä. Tähän olisi nerokasta, jos se olisi näin. Kyllä. Mutta eikö tätä vähän kumoa se, että kuitenkin niin kuin Yhdysvaltain hallitus sit käytti tähän jonkun verran resursseja? Yhdysvaltain hallitus käytti 20-30 vuotta melkein resursseja. Plus se, että myös muissa maissa on tätä vastaavaa. Niin joo. Sehän tietysti, onko se saatu se aalto aikaiseksi sillä bluffilla? Vai onko se oikeasti ollut niin kuin itsenäisiä valtioita, jotka on harrastanut tätä näin? Niin, se on vähän niin kuin... Se ei ole pelkkä jenkkijuttu tämä näin. Tämä on mielenkiintoista, koska tuosta niin kuin jenkkien kaukokatsomisoperaatiosta tai siis ohjelmasta, ja onko niitä enemmän kuin yksi, niin niistä aina, tai siitä aina säännöllisen väliajoin tulee vastaan niin kuin jotain tiedonmursia, mutta just, että en mä ole kuullut muista maista. Mistä muista maista sitten on? Kiina, Intia, Neuvostoliitto, Iso-Britannia, Ranska. Tämä on ihan maailmanlaajuinen, ei ole pelkästään. Tätä en olekaan tiennyt. Joo. Ja se lähti sellaisesta projektista kuin Gondola Wish, jos haluaa CIA:n arkistosta hakea, niin se on se, mistä kannattaa lähteä liikenteeseen. Minä vuonna tai vuosikymmenen se oli? 60-luvulla. Joo. Okay. Silloin aloitettiin tämä tutkiminen, eli nämä on periaatteessa sellaisen projektin kuin MK Ultran jälkeläisiä. MK Ultra keskittyi tutkimaan sitä, että miten ihminen toimii, miten ihmisen käyttäytymiseen pystyy vaikuttamaan tai miten hän toimii eri aineiden vaikutuksen alaisena ja pystytäänkö luomaan agenttia, joka pystyy toimimaan vasten omia arvojaan täysin epäinhimillisesti, tai pystytäänkö kräkkäämään vaikka vakoja, joka on saatu kiinni, vierasmainen vakoja, että pystytäänkö häneltä onkimaan tietoja. Ja pystytäänkö luomaan tämmöinen Manchurian kandidaatti, joka ei edes tiedä olevansa vaikka tämmöinen salamurhaaja. Joo, se on se ultimaattinen fantasia tässä näin, että tällainen pystyy. Ja tämä MK Ultrahan oli siis vuosikymmeniä likainen salaliittoteoria, jolle kaikki vakavasti otettavat ihmiset nauroi. Kyllä. Mutta nykyään me tiedämme sen faktuaalisesti, koska siitä on ihmisiä haastateltu, jotka ovat olleet siinä ohjelmassa mukana. Jopa suomalaisia. Juu. Ja sitten siitä on nimenomaan näitä dokumentteja nyt julkaistu. Arkistossa. Se on siis todellinen fakta, kyllä, että tällainen ohjelma on ollut. Se on sitten eri asia, niin mitä kaikkea sen ohjelman puitteissa on tehty, mutta että jos sä väität, että tämä on nyt vaan typerää salaliittoteoriaa, niin sä olet siis faktadenialisti. Kyllä, faktadenialisti. Sen hetkinen CIA:n 70-luvulla, 80-luvulla CIA:n päädirikka Richard Helms pyrki tuhoamaan kaiken dokumentoinnin, mitä tähän MK Ultraan liittyy, mutta hän ei onnistunut onneksi täydellisesti, että löytyy edelleenkin. Siinä oli muistaakseni 149 alaprojektia, jota 20 vuoden aikana pyöritettiin. Se on aika monta miljoonaa. Se on ihan crazy juttu, ja siinä oli tosissaan suomalaisia lapsiakin on ollut tässä näin. Oliko sitä joku Norjassa järjestetty joku leiri lapsille, johon Suomestakin meni ihmisiä. Ja siellä
tosiaan siis Yhdysvaltain tiedustelupalvelu Joo, heillä oli... kokeili jotain siis mielenhallinta, niin kuin psykologista sodankäyntiä lapsia vastaan. Kyllä. Aika ikävää. On se. Heillä oli tällainen, mä en muista sen rahaston nimeä, mutta heillä oli tällainen peitefirma, se oli joku Ecology Fund tai joku vastaava, mutta sen kautta pestiin rahaa ja just esimerkiksi nämä norjalaiset sai leireille rahaa sieltä. Ihme touhu. Mutta joka tapauksessa sitten tuli Gondola Wishit, jotka kehittyy, mä en muista niitä kaikkia noita stageja, mitä siinä oli, mutta siitä tuli sitten Grill Flame ja sitten loppujen lopuksi Stargate, joka on se kuuluisin näistä kaukokatsomista. Mutta ne on kaikki samaa, että niille on annettu vain eri operaationimiä. Grill Flame on muuten hyvin mielenkiintoinen vaihe. Se oli sitä aikaa, kun Iranissa oli jonkinnäköinen, Teheranissa oli joku panttivankikohtaus 70-luvun loppupuolella. Oliko se 79? Joo, mihin jäi jenkkisotilaita. Oliko se suurlähetystön porukkaa joskus? Joo, panttivangeiksi ja siellä oli, siitä löytyi hyvä dokumentaatio tuolta noin CIA:n arkistoista, eli siihen pyydettiin kaukokatsojilta apua, että he olisivat saaneet tietää, että missä nämä on, missä heitä pidetään, missä kunnossa on, ketä kaikkia siellä on ja niin poispäin. Ja sitten he pyrittiin pelastamaan sen kautta. Mutta he vapautuivat sitten mun mielestä ihan diplomaattisin neuvotteluun jossain vaiheessa 80-luvun. Että siinä ei mikään pelastusoperaatio ei heitä löytänyt, jos nyt ihan oikein muistan. Mutta, Fatsa huutaa. Kukakaan olisi toi jenkkipresidentti, olisiko se ollut Carter tai Nixon, Carter taisi olla silloin, niin hänellä on, vitsi kun mulla on nyt siellä lehdistötilaisuutta, mutta kun nämä panttivangit vihdoin on saatu vapaiksi, niin hän pitää lehdistötilaisuuden, missä hänellä on sellainen jonkinnäköinen A4, mistä hän lukee, ja sen takapuolella lukee Grill Flame. Ja silloinhan se ei tarkoittanut vielä mitään, mutta nyt vasta 10-15 vuotta sitten, kun nämä vapautui nämä kyseiset operaatiodokumentit tuonne CIA:n arkistoon, niin siellä olikin operaatio Grill Flame, joka on sen aikainen kaukokatsomisprojekti ollut. Okay. Että hän niin kuin vähän näytti, että näiden avulla ollaan saatu tietoa tai jotain. Aika mielenkiintoista. Ja taas kerran päästään siis siihen, että hetkeksi voidaan laittaa syrjään se kysymys, että onko tämmöinen ilmiö todellinen vai ei, vaan sitten niin kuin helposti voidaan sitten keskittyä siihen, että onko nämä operaatiot, onko nämä ohjelmat todellisia. Ja nyt me tiedetään, että kyllä tällaisia ohjelmia on ollut ja siellä on niin kuin oikeat ihmiset tehnyt oikeita kokeita. Joo. Ja tätä on rahoitettu. Ja suuresti. Ja tämä on niin kuin todellinen asia, fakta, että tällaisia ohjelmia on ollut. On, ja löytyy tilastoja siitä, että mitkä järjestöt, mitkä on käyttänyt Jenkeissä, mitkä tiedustelujärjestöt, organisaatiot on muuten käyttänyt näitä kaukokatselijoita eniten projekteissaan. Ja, onko se nyt Joint Task Forces, joka tekee noita huumeratsioita, muistaakseni, niin heillä oli jopa joku 120 eri operaatio, mihin he oli käyttänyt kaukokatsoja. Jostain syystä kaukokatsojat on helkutin hyviä paikantamaan saapuvia huumelasteita. Okay. Mä en tiedä, onko se niinku sen huumeen entropia vai mikä energia sellaisenaan, joka saa, mutta he siis kertoi tälle JTF:lle, että mihin satamaan milloin tulee mikäkin lasti, ja sitä kautta saatiin tosi paljon. Ja JTF oli todella tyytyväinen palava asiakas sen projektin suhteen. Mutta siellä on sellaisia henkilöitä kuin Russell Targ, Hal Puthoff, Ingo Swann, jotka on 60-70-luvulla. He perusti tämän SRI:n, eli Stanford Research Institutein, missä tätä tutkimusta tehtiin. Siellä koulittiin kaukokatsojia. Oliko se ihan oikeasti siis niin kuin Stanfordin yliopiston joku niin kuin ihan virallinen? Että ne ei vaan niin pöllinyt sitä nimeä vaikuttaakseen jotenkin prommilta? Ei, ihan yliopiston rakennuksissa
20 vuotta. Kampuksen alueella, yliopiston omissa, ja siellä Kyllä. on tiedetty, että Joo, ja ensimmäiset testit tehtiin vielä silleen, että otettiin yliopiston alumneja testeihin ja katsottiin, että onko heissä minkäännäköistä kykyä. Ja olisiko 600 testattu, niin he huomasi, siellä oli joukoissa osia, jotka selvästi oli kyvykkäitä tässä näin alueessa. Niin huomattiin, että suurin osa heistä, jotka kykeni suorittaa sellaisia tehtäviä, niin heillä oli synestesia. Eli aistituntemukset menee ristiin, toisin sanoen, että sä voit kuulla värejä ja niin poispäin. Tämä kertoisi siitä, että jonkinnäköinen aistien sekoittuminen tai aistiyliherkkyys tai että sä tunnet maailmaa hieman eri tavalla kuin ihan normi-ihminen, niin se edesauttaa tällaisen tiedon saamisessa. Mut siellä on niin uskomatonta kyllä. On. Ingo Swann, joka on yksi kuuluisimmista kaukokatsojista, hän on myöskin tosi taiteellinen ihminen ja voisi sanoa melkein suoraan täysin sekopää. Että hän on kirjoittanut sellaisia kirjoja, jotka on niin ufomaisia kaikella tavalla. Oletko lukenut? Joo. Onko sulla jotain? Elektronisena kyllä löytyy. Jos laitat linkkiä. Niin. Joo, sellainen kuin Beyond Penetration on yksi hänen kirjoista. What? Joo. Niin se on niin fantastinen lukukokemus kuin olla ja voi, mutta siellä on aika paljon asiaa. Eli Ingo Swann on kaukokatsojista hän teki, mikä tämä on, NASAn tämä JPL on se Jet Propulsion Laboratory, joka mittailee avaruudessa meteoriitteja ja kaikkea mahdollista, niiden noita kiertoratoja. Niin ennen kuin Voyager luotain, jonka oli tarkoitus nähdä Jupiter lähempää, niin Ingo Swann teki kaukokatsomistehtävän heille. Ja hän totesi muun muassa sen, että siellä on myrskyjä ja pilviä ja noin renkaat, mitä ei siis pystytty ennen sitä verifioimaan. Niin, Jupiterillakin on renkaat. Kyllä, Jupiterillakin. Joo, ja ne ei näy maahan. Ei näy maahan, mutta sitten kun Voyager sinne päätyi, niin sitten tämä oli pari vuotta myöhemmin, sitten saatiin verifikaatio tähän. Aika mielenkiintoinen. Joo, eli Swann jostain syystä näki nämä asiat. Ja hän on se, joka kehitti menetelmän myöskin tälle kaukokatsomiselle, sellaisen CRV-menetelmän, Coordinated Remote Viewing, eli sä saat koordinaatit, minkä perusteella sä lähdet tekemään tehtävää, et mitään muuta. Ja sitten sulla on valvoja siinä tehtävässä mukana, niin sanottu monitori, joka sitten kyselee sulta kysymyksiä. Ja ei johdattele, mutta sen perusteella, mitä sinä näet, niin hän kysyy kysymyksiä, jotta saadaan tehtävä tehtyä. Ja nämä koordinaatit annetaan sellaiselta taholta, joka haluaa vaikka, että sinä katsot vaikka Ukrainan jotakin asevarastoa ja mitä siellä tapahtuu. Mutta itse monitori tai itse kaukokatsoja ei tiedä, että mitä katsotaan. Jos sulla on hyvä maantieto, niin sä pystyt koordinaattien perusteella tietysti jossain määrin ymmärtämään, että missä mä just rupesin miettimään sitä, että sä pystyt jollain tavalla paikantamaan sitä ympäristöä. Mutta jos sä et niinku osaa koordinaatteja, niin mutta sillä ei ole mitään tekemistä senkaan. No, se on tehtävä tunniste. Se on vaan menetelmä. Eli se riittää. Siitä mentiin sitten eteenpäin, kun tehtiin näitä tehtäviä. Sitä menetelmää vietiin eteenpäin sillä tavalla, että tuossa kohtaa mä laitan tuommoisen kirjanmerkin tuohon kohtaan. Tämä niinku koordinaatista, niin se on kysymysmerkki mulle, mutta jatka ihmeessä. Huomattiin, että sillä ei oikeastaan väliä. Mutta millä on väliä on se, että sulla on tehtävä tunniste. Eli siinä on jokun magia siinä, että sulla on tunniste, joka sitoo sen tehtävän antajan ja sitten katsojan niin yhteen. Eli sä aloitat aina joka tehtävän kirjoittamalla sen tehtävätunnisteen itsellesi paperille. Se sitoo jotenkin sinut siihen tehtävään, vaikka sä et tiedä, mistä on kyse. Tehtävän antaja antaa sulle jonkun numero- tai kirjainsarjan tai nimen. Joo, ja sitä kirjainsarjaa vastaava vaikka tehtävä on jossain arkistossa, että tiedetään, että mitä hän on ollut katsomassa. Että se on se, millä mennään. Se tehtävätunniste antaa sulle, se on avain kaikkeen. Tosi mielenkiintoista. Että se tieto on jos tämmöistä tehtävätunnistetta ei anneta, niin onnistuuko sitten? Ei, kun tämä on just se metodi, mitä on kehitetty
tällä hetkellä 50-60 vuotta. Eli se on hyvin simppeli. Tehtävätunniste, sä aloitat sillä. Sitten sä kirjaat, sä teet tämän kynällä. Ja tää on hyvin tärkeää. Kynä, paperi, tehtävätunniste, sun nimi, päivämäärä, kellonaika. Ja sen jälkeen sä teet tällaisen symbolin siihen. Sillä on nimi. Nyt karkaa se nimi, mä en muista miksi sitä sanotaan, mutta joka tapauksessa sä annat sun käden ja kynän piirtää jotain paperille, ja sä et itse yritä vaikuttaa siihen, mitä sieltä tulee. Tää vie sinua lähemmäs sitä itse tehtävää. Sen jälkeen sä kirjoitat sanoin auki, että millä tavalla se sun piirtämäs viiva käyttäytyy siinä paperilla. Vaikka et vaakatasossa vasemmalta oikealle, jyrkästi ylöspäin tekee silmukan, ja jonka jälkeen sä vielä tunnustelet sormella sitä viivaa. Ja silloin, kun sä tunnustelet sitä viivaa, silloin sulle pitää tulla fiilis siitä itse tehtävästä. Sun pitää pystyä sanoa sen tehtävän pääpiirre, tarkoittaa sitä, että katsotaanko rakennusta tai ihmistä tai jotain asiaa, ja päätunne. Nämä on ne 2 ensimmäistä asiaa, mitkä tulee tästä. Ne kirjoitetaan ylös, ja sitten lähdetään pikkuhiljaa etsimään värimaailmaa, lämpötilaa, koko luokkaa, muotoja, ensin niin kuin suuressa mittakaavassa, ja sitten sen jälkeen mennään aina tarkempaa ja tarkempaa tietoa, ja sitten jossain vaiheessa, kun se on valmis ja kirjoitettu, niin sitten tehdään myöskin luonnos siitä paikasta. Se on Ingo Swannin kehittämä menetelmä, jota on käytetty ja käytetään edelleenkin. Jos tästä poiketaan, niin jostain syystä ei saada tuloksia samalla tavalla. Kovasti mä mietin sitä, että mikä se mekanismi voisi olla. Mutta siinä keskustelun alkupuolella me viitattiin semmoiseen, niin kuin, esimerkiksi vaikka se lomittuminen ja kaikki tämmöiset tarkkailija-efekti. Mikä se mekanismi on? Onko se niin kuin, onko tämä niinku ihan turhaa ajan tuhlausta miettiä edes tällaista juttua, vai voisiko tässä taustalla oikeasti olla joku oikea, vaikka niinku kvanttifysiikan ilmiö, mitä ikään kuin sitten hyväksi käytetään tämmöisessä täysin uskomattomalta ja epätodelliselta ja epätodennäköiseltä kuulostavissa tuloksissa. Niinku, siis, sehän kuulostaa täysin järjenvastaiselta ajatella, että joku tyyppi nyt on pari vuotta ennen avaruusluotainta kertonut, että okei, on se niin kuin mahdollista. On meillä muitakin tämmöisiä mysteereitä, kun Dogonit kertoo, että on Sirius B ja näin, mitä ei voi silmällä nähdä. Mutta mikä se mekanismi voisi olla? Sä oot tätä asiaa miettinyt, niin kerro meille. Mä en tiedä, että onko se edes tärkeä. Kun mua kiehtoo enemmänkin just se, että miten me tunnistetaan, että milloin, jos sanotaan, että jos meillä kaikilla on mahdollisuus tähän näin, niin miten me tunnistetaan, koska me saadaan sitä tietoa, joka tulee, joka on oikeaa ja tulee ulkopuolelta, mutta se ei ole mielikuvituksen tuotetta. Mutta eikö tämän mekanismin tunteminen ja tietäminen ja ajattelu voisi niinku auttaa tässä tunnistamisessa? Voi olla, mutta mä uskon, että se on vaikeampi löytää kuin se, että sä opit tunnistamaan sen fiiliksen. Et sen takia mulla on... Et tieto häiritsee tunnetta. Niin. Voi olla, koska meissä asuu ego. Ja ego haluaa aina olla oikeassa. Joo. Ja se vaikka väkisin tuottaa sulle narratiivin vain tukeakseen ja pelastakseen itsensä. Mikä tarkoittaa sitä, että näissä kaukokatsomistehtävissä esimerkiksi, niin onko meillä kiire kohta? Kaukokatsomistehtävissä esimerkiksi on hyvin tärkeää erotella oma analyyttinen mieli ja se, että tieto vain tulee tulvana jostain. Sä et voi pohtia puhki yhtään mitään. Sä et voi yrittää olla oikeassa. Sun täytyy heittää ego täysin sivuun. Ja me kun tehdään tehtäviä, me tehdään sillä tavalla, että meillä on sellainen roskapaperi. Eli heti kun sulla tulee analyyttisiä ajatuksia, niin sä kirjoitat ne pois. Sä kirjoitat ne ulos siitä tehtävästä ja sitten sä siirryt taas fiilistelemään, että mitä tulee seuraavaksi. Ja se, minkä mä oon huomannut, että toimii tosi hyvin on, että meillä on jokainen lähitunti alkaa aina sillä, että me tehdään sama korttitehtävä. Eli tällainen 25 kortin sarja, missä oppilaat
pitävät tunnistaa aina seuraavan nousevan kortin. Niissä on 5 symbolia niissä korteissa. He pitää arvuutella, että mikä tulee seuraavaksi. Ja tätä kun tekee ja toistaa ja harjoittelee, niin tiedätkö, välillä tulee se fiilis, että sä tiedät tasan tarkkaa, että mikä symboli sieltä tulee. Sä niin kuin tunnet sen. Ja kun sitä harjoittelee tarpeeksi, niin sä saat niiden tehtävien lomassa, kun sä oot tekemässä, niin sä saat sen fiiliksen, sen saman fiiliksen kuin mitä niistä symbolikorteista, niin sit sä tiedät, että okei, tää on tärkeä asia. Tää kirjoitetaan ainakin tähän ja tätä lähdetään niin viemään eteenpäin. Ja tää on pakko tehdä siis kynällä ja paperilla ja käsillä, joo, että tää ei voi... Ei, se tappaa. Okei. Se tappaa jostain syystä. Miten se on niinku... Täällä täytyy olla jotain tekemistä myöskin ihmisen muistin kanssa, koska... niin sitä on tutkittu, että joo, käsinkirjoittaminen... muistijälki on ihan erilainen. Joo, kuin että sä oot kirjoittanut näppiksellä, kuin että sä oot kirjoittanut kynällä. Se on aina tehokkaampaa muistaa kynällä. Periaatteessa, jos me niinku mietitään sitä, että tulevaisuus vaikuttaa menneisyyteen, niin sittenhän sä oot jo kirjoittanut sen tulevaisuudessa, ja sä muistat menneisyydessä sen paremmin. Mutta jos sä teet tätä näin, niin se ei ole samanlainen. Että sillä olisi tekemistä oman muistin kanssa myöskin. Mutta se, että mistä se tieto tulee, sehän tässä on se hankala. Että tämä CRV-katsominen, minkä Ingo Swann kehitti, se on vain yksi näistä metodeista. Ja sitten on näitä kehosta irtautumismetodeja. Mä just mietin, että miten tämmöiset niinku psykedeelit, kun sä puhuit siitä, niinku, että se ego niinku tappaa tai pyrkii aina olemaan oikeassa ja sitten se peittää alleen sen tunteen ja näin, niin miten sitten niinku, löytyykö sieltä dokumentaatiota, että oltaisiin sitten kokeiltu tämmöisiä niinku egon tappavia tai hetkellisesti ainakin hiljentäviä niinku psykedeelejä tai ei ole testattu. Miksi on varmaan testattu, mutta ne ei ilmeisesti toimi, koska niitä ei ole käytetty noissa tehtävissä. Tai että ainakaan ei löydy papereita. No ainakaan ei, voi olla, että Helms just ne paperit sattuu vetää roviolla. Mutta siis paras menetelmä, millä on päästy parhaimpiin tuloksiin, on just se, että ihminen on pystynyt käyttämään selkounitilaa tähän näin, tai jonkinnäköistä kehosta irtautumista. Yksi tunnetuimmista, Joseph McMoneagle, niin hänet koulutettiin Monroe-instituutissa, joka perehtyi samaan asiaan, mutta just kehosta irtautumisen kautta, niin tähän näin menetelmään. Ja hän on tehnyt aivan uskomattomia tehtäviä, jopa käynyt Marsissa sun niin oliko tämä Moneagle oli se, joka kävi 1,000,000 vuotta sitten Marsissa? Kyllä. Hän sai Jenkkien, mikä organisaatio se nyt olikaan, joka antoi hänelle tehtäväksi katsella. Hän ei siis itse tiennyt, mutta sai tehtäväksi katsella Marsia 1,000,000 vuotta sitten. Ja se on aikamoinen. Skifi-diggari sisälläni nauttii. Joo, se on aika huikea tarina. Ja jos joku, se löytyy YouTubesta kokonaisuudessaan toi setti, jos joku haluaa sen katsoa, mutta spoilerina, niin hän löysi sieltä ihmismäisiä olentoja hologrammin muodossa, jotka olivat geologisen kataklysmin edessä etsimässä itselleen uutta kotia ja päätyivät sitten loppujen lopuksi maahan. Eli olemme marssilaisia. Mielenkiintoinen story. Kyllä. Mutta kyllä. Se kehosta irtautuminen, se on sellainen, mihin jokainen kaukokatsoja haluaa pyrkiä, koska ilmeisesti se vapauttaa toimimaan ihan eri tavalla. Mutta se, että sellaiseen olotilaan pääsee, niin se vaatii harjoitusta, ja mä en usko, että edes kaikki siihen pystyy millään tavalla. Monroe-instituutissa luotiin tällainen hemisync-teknologia, missä soitetaan binauraaleja ääniä, eli toiselle korvalle annetaan tiettyä hertsilukua ja toiselle korvalle annetaan toista hertsilukua, ja sitten näiden hertsien erotus on se, jota sen taajuuden kautta niin aivolohkot alkaa keskustelemaan keskenään. Ja silloin me pystytään voimistamaan jotain tiettyä taajuutta, kun me tiedetään, että taajuudet tietyllä spektrillä liikkuu, niin jos me halutaan olla vaikka tosi skarppeja, niin sitten vedetään se tuonne huippuun 40-100 Hz, ja jos me halutaan johonkin shamanistiseen olotilaan, niin sitten ollaan enemmän tuon 4-8 Hz tietämillä. Ja
nämä edesauttaa sitten taas kehosta irtautumisia. Siihen on tietty metodi olemassa, että päästään vähän unimaiseen tilaan, jolloin se tapahtuu. 4 hertsiä, 8 hertsiä. Joo, se on niitä alimpia. Joo, se on... Miten, kun mä mietin sitä, että mikä on vaikka ihmisen kuulon ylä- ja alaraja, ja miten... Ja vaikka joidenkin kaiuttimien, se niinku, ääni on aaltoja ja kaiuttimet on fysiikkaa, ja miten, niinku, millä sä edes tuotat? Mutta ei sun tarvi tuottaa sitä. Ja tässähän se pointti on. Sä voit syöttää toiseen korvaan 100 Hz ja toiseen 104. Niin sun aivolohkot synkronoi itsensä keskenään sen erotuksen. Eli ne alkaa, ajatus. Ne alkaa kommunikoimaan 4 Hz ja voimistaa sitä 4 Hz. Et se on binauraali ääni, hemisync-teknologia. Onko tästä siis ihan niinku oikeaa? Joo. Robert Monroe-instituutti on kehittänyt tämän hemisynkin 70-luvulla. Joo. Ja sitä on viety huimasti eteenpäin. Onko sitä viime aikoina? On. Heillä on edelleenkin toiminta. Okay. Se on itse asiassa he toisen yleisön tietouteen tuossa vastikään. Mä uskon, että heillä vähän niin kuin rahat alkoi loppumaan jossain vaiheessa, niin nyt he järjestää retriittejä ja sun muita. Mutta se on nyt kaikille saavutettavissa. Tää näin, että kun omassa työssäni hertsit ovat hyvinkin tärkeitä, niin kun miettii sitä, että jos sulla on vaikka vaikka sulla olisi kuinka hyvät kaiuttimet läppärissä tai jopa jossain kotiteatterin järjestelmässä, niin se vaatii niiltä vehkeiltä tietyn kokoisella wooferilla on siis mahdotonta. Joo. Se on niinku fyysisesti, niinku fysikaalisesti mahdotonta luoda vaikka jotain niinku alle 40 hertsiä. Et se ei vaan niinku ole mahdollista. Jotta vaikka niin kuin jossain läppärin tai pienen tämmöisen Bluetooth-kaiuttimen, jotta sen avulla saadaan semmoinen kunnon niin kuin beefy basso, niin se tehdään niin kuin vippaskonsteilla. Kun se ei ole niin kuin se ei niin kuin fyysisesti mahdollista, niin sitten mä rupean miettimään, että onko meidän edes mahdollista tuottaa joku niin kuin 4 hertsiä, niin kuin miten? Se on niin alhainen ja se aallon pituus, mä edes tiedä, niin kuin, tiedätkö, kuinka pitkä se, niin kuin, sehän on varmaan ihan helvetin pitkä se aalto. On. Siis sehän voidaan laskea valon nopeudesta tietysti se aallon pituus. Mutta sittenhän se voi miettiä myöskin tälleen näin, että sä voit syöttää jotain kantotaajuutta, sanotaan vaikka 100, mutta sitten sä rytmität sinne sen 4 Hz, että sulla on vaikka 4 iskua sekunnissa siellä. Että se ei ole itse se aallon korkeus. Informaation antaminen tonne, niin että siellä on sitä pystytään toteuttamaan. Mutta tämä binaural tai hemisynkki on nimenomaan just sitä, että aivot alkaa keskustelemaan sillä erotuksella, mikä jää näistä kahdesta. Että sen takia ei tarvita. Mitä tarkoittaa keskustelemaan tällä? Siis meillähän ei aivolohkot, nehän ei keskustele keskenään juurikaan koskaan ikinä. Mutta ollaan huomattu, että tällä tavalla, kun niitä ärsytetään, että jää joku... Stimuloidaan tietyillä, niin ne alkaa keskustelemaan sillä... Rupeakin vaihtaa informaatiota niin kuin, että enemmän. Ja se pystytään jollain tämmöisellä niin kuin aivoskannerilla niin kuin näyttämään toteen, että aktivoituu alueet ja vaihtuu. Tosi mielenkiintoista. Se on huikea. Ja tällä saadaan aikaiseksi sit näitä kontrolloituja kehosta irtautumisia. Ja siitä on itse asiassa aika paljon dokumentaatio, nyt kun he pisti yleisölle tämän mahdolliseksi nämä retriitit, niin moni sisällöntuottaja on käynyt siellä. Ne on viikon retriittejä ja tosi harva onnistuu sen itse retriitin aikana siihen, että heillä olisi jonkinnäköistä kehosta irtautumiskokemusta. Mutta sitten kun he jatkaa sitä harjoittelua kotona, niin sitten aika moni on kokenut jotain, joka muistuttaa sitä. Ja se on kyllä ihan crazy. Mä en muista, onko mä ikinä kertonut, mutta voi olla, että me ollaan puhuttu tästä. Mutta joka tapauksessa mähän uskon, että mä olen tosi nuorena kokenut tai lapsena kokenut spontaanin kehosta irtautumisen. Ja mä tajusin sen vasta tuossa pari vuotta sitten. Eli
nopeasti, meillä on muuten tosi kiire, täytyy kohta lopettaa ja jatkaa tätä myöhemmin. Tästä varmaan riittää juttua vaikka kuinka paljon. Mutta tämä tarina vielä tässä näin. Mä olin joku 5-6-vuotias, mä nukun omassa huoneessa. Pelkäsin vähän pimeää, eli mulla on oman huoneen ovi auki ja käytävässä on valo. Nukun sängys, olen seinää päin peiton alla ja sitten yhtäkkiä mulla on sellainen fiilis, että joku on mun takana. Ja sitten mä käännyn ympäri ja mä näen vaan siluettina hahmon, kun valo tulee sieltä takaa. Ja mä tajun saman tien, että tämä ei ole kukaan meidän perheestä. Ja hirveä paniikki, sellainen sisäinen tärinä ja paniikki tulee ja sitten mä vedän ton peiton korviin ja käännyn takaisin seinään päin. Ja sitten mä en muista sen jälkeen mitään. Mutta tämä oli niin sykähdyttävä tämä kokemus, että se on muistona täysin erilainen kuin mikään muu mun muistoista. Ja mä uskalsin kertoa sit mun porukoille vasta joku 5-6 vuotta sitten. Mä en silloin kertonut sitä. Ja 3 vuotta sitten, kun mä syvädyykkasin tähän kaukokatsomiseen ja sitten sen kautta kehosta irtautumiseen, niin sitten mä kuuntelin yhtään luentoa, yksi professori luennoi siitä, ja sitten hän kesken sen luennon alkoi kuvailemaan siitä, miltä tuntuu spontaani kehosta irtautuminen. Niin hän autti sillä, että sellainen sisäinen tärinä, joka etenee jaloista ylöspäin tuohon vatsaan asti, ja sitten alkaa iskeä sellainen paniikki. Ja mulla, kun mä kuuntelen sitä, niin mulla alkaa niinku karvat nousee pystyy sillä, että toi on niinku just sitä, mitä mä koin siinä, vaikka se hetki oli vähän erilainen, just sellainen olo. Ja sitten hän jatkoi vielä sitä, ja tiedätkö mitä tapahtuu yhtäkkiä? Sen sijaan, että mä muistan itseni katsomassa sitä hahmoa ylöspäin, niin mä oon yhtäkkiä se hahmo, joka katsoo itseäni siinä sängyssä poikana. Mä oon se, että mitä vittua? Kaikki karvat pystyis, kun mä niin kuin näen sen. Ja nythän mä en tiedä, onko tämä mun mielikuvituksen tuotetta, mutta mun fyysinen reaktio oli niin voimakas siihen, että mä oon aika varma siitä, että mä koin jotain silloin. No. Mutta mä oon selvästikin, olin vanhempi, kun mä olin se hahmo, joka katsoo alaspäin. Niin nyt mä odotan mielenkiinnolla sitä, että missä vaiheessa tulevina vuosina mä olen siinä tilanteessa, että mä olen nuoren itseni edessä siinä samassa huoneessa. Niin, että sä harjoittelet. Niin, että mä katson, että pitääkö mun viedä sinne joku viesti. Nyt mä en tiedä, että menikö se viesti läpi ikinä. Onko mä saanut sitä vai jääkö sitä jollain tavalla kesken. Niin, onko sitä viestiä vielä? Onko sitä, niin. Mä en tiedä, saanko mä sitä. Munhan se olisi pitänyt saada, mutta mä en tiedä, että onnistuiko se. Tämä on hyvin mielenkiintoinen. Mennään niinku, yksi täytyy suositella kaikille, katsokaa Interstellar-elokuva. Joo. Erittäin hauska ajassa tai aika-avaruudessa siirtymismeininki. Tosi makea se niin kuin tarinan kaari ja vähän niin kuin, että mennään ajassa tai paikassa tai sekä että. Ja sitten mitäs on muita tämän tyyppisiä? Renny Harlin on tehnyt tuosta Djatlovin solasta. Ootko nähnyt sitä? En ole. Djatlovin sola on tää tuolla Mansikansan Siperiassa siellä jossakin. Heillä on sellainen kuolemanvuori, missä joskus aikanaan joku 7-8 leiriytyi ja mystisesti vaan katosi ja sitten heitä löydettiin silvottuina ja kielet syötyinä. Mutta Renny Harlin on tehnyt tästä Djatlovin solasta leffan ja siinä on tätä juonta. Mä en viitti spoilaa sitä. Älä spoilaa. Se ei ole superhyvä elokuva, mutta se on mielenkiintoinen. Joo, aikaparadoksit ja tällaiset on aina kiehtonut mua ihan pikkupojasta lähtien. Ne on jotenkin tosi makeet. Eikö Apinoiden planeetassakin ole, onko siinä osittain aikaparadoksia? Sehän paljastuu siinä alkuperäisen elokuvan lopussa. Joo. Damn it, you did it. Joo, just näin. Mä joudun melkein puhaltaa pillin poikki, ei kun pelin poikki. Kello on nimittäin 3 ja täytyy lähteä hakemaan vanhempia. Sama homma. Meidän täytyy jatkaa tätä taas. Jatketaan, katsotaan millä me jatketaan seuraavaksi, mutta mä uskon, että tästä jutusta. Mä haluan nimittäin teettää sulle sen korttikokeenkin.
Okei. Se on dokumentoidaan se. Joo. Meneekö se sitten automaattisesti pilalle, jos on kamerat päällä YouTube? Ei siinä on, siis ei mitään sellaisia. Ja mä teen sun kanssa sen. Et mun reputationhan tässä on niinku kovemmalla, koska mun pitäisi olla ekspertti siinä. Niin mutta se on vaan sellainen korttikoe, missä tulee 25 korttia, niissä on 5 symbolia, ja sun pitää arvata, mikä symboli tulee seuraavaksi. Tai tuntea. Keskimäärin saat 5 korttia tai 5 symbolia osumaan. Joo. Matemaattinen keskiarvo sarjoista. Jos pääset sanotaan 7, 8, 9, niin sitten se alkaa olla jo hyvä. Mutta jatketaan siitä. Näin tehdään. Kiitos. Kiitos. Kiitos katsojille. Moro moro.